Joitakin vuosia sitten piraattipuolen puheenjohtaja ollaan oltu yhtä aikaa piraattien aktiiveja ja mä nyt laitan meidän videokuvaa näköiselle. Näin. Olemme tällä hetkellä liveissä. Tervetuloa mukaan striimiin myös Maarit. Esittelepä itsesi. No, kiitoksia ja on tosi kiva päästä tänne mukaan juttelemaan vähän tiesä, vanhojen tuttujen kanssa. Ja tässä tosiaan vihreitten ehokkaana tällä hetkellä on. Ja pääasiassa kyllä aika menee opintoihin, että sitä ollaan melkein, ei nyt ihan täyte ehokkaana, mutta vähän sinne suuntaan, että vähän kevyemmällä jalalla ollaan kyllä selkeästi liikkeellä näissä vaaleissa, mutta onhan se tietty ehkä erilaista ollakin sitten niin kuin semmoisessa, on niin paljon enemmän ihmisiä tekemässä, niin sitten niin kuin pienempi panos oikeasti saa olla pienempi panos, että on niin velvollisuuden tuntunut aina ollut, että sitä on sitten paahdettu vähän ehkä liiankin kovaa menemään sitten, mutta niin, se on varmaan ihan mielenkiintoinen tilanne olla silleen, että ei ole tavallaan ehkä omallistansa kärkiehokas. No siis kyllä just näin, että ei tarvitse niin kuin miettiä, ei ole liikaa paineita ja että oikeasti on se tunne, että niin kuin kaikki mitä tekee, niin on vaan semmoista niin kuin ylimääräistä, että kaikki niin kuin hoituu kyllä, koska tekijöitä on niin paljon ja se niin kuin, että tietysti niin kuin, se on vakio homma, että niin kuin tietyille ihmisille kertyy sitä hommaa ihan selkeästi enemmän, niin kuin, että on varmasti ihmisiä, jotka tuolla toivoisivat, että kumpa nyt joku tekisi pikkasen enemmän vielä lisää, että ei tarvitsisi kaikkea itse niin paljon, mutta että tällä kertaa niin kuin, että on oikeasti niin kuin ensimmäiset vaalit silleen, missä niin kuin on voinut oikeasti kokenut, että voi olla silleen vähän rennommin ja vähän katella. Kuulostaa kyllä mukavalta. Tosiaan näiden juttelustriimien aluksi mä olen ollut tapana kertoa, että tässä kun ollaan aikuisena ihmisenä, niin me ollaan sille vastuussa siitä, että mitä me kerrotaan internetin. Kun internet niin kun jotakin laittaa, niin se ei oikeastaan mitään saa pois. Niin se, että jos mä jotain kysyn, niin ihan itse saat päättää, mitä vastaat tai oot vastaamatta. Kyllä. Ja sitten nyt tässä niin kun, tää meidän striimi on ollut yleensä semmoinen reilun tunnin mittainen. Mä oon niin alustavasti sanonut, että semmoinen 75 minuuttia on hyvä varata kalenteria aikaa, että se on plus minus 15 minuuttia, mihin ollaan sitten päädytty. Et meillä ei ole tässä kiire, jutustellaan ihan kaikessa rauhassa ja puhutaan aluksi siitä, että minkälaisia me ollaan ihmisinä näin niin ei-poliitikkona tai ei-politiikan piirissä toimivina. Itsehän tosiaan on piraattipuolen puolivaltuuston puheenjohtajana, mutta on myös siviilissä, jos näin voi sanoa, niin vuoroviikko isä ja teen kaiken näköisiä erovanhemmuuteen liittyviä juttuja yhdistystoiminnassa ja on muun muassa nyt ollut meidän yhden vanhan perheiden liiton kansikuvapoikana. No niin. Muuttua perhelehdessä. Tämä on ollut tosi hienoa hommaa, mitä sä oot tehnyt, mitä on sun kanssa. Ohi mennään aina välillä juteltu näistä, mun mielestä tämä on kyllä tosi arvokasta ja hienoa työtä, mun mielestä toi on kyllä on ihana kuulla, että joku jaksaa laittaa tämmöiseen oikeasti niin paljon aikaa ja se on niin tärkeää hommaa. Että mutta mitä sinä, miten me ollaan tähän päädytty, mitä sinä olet, miten sinusta on tullut sinä? Ei ole kauan sitten, kun joku kysyi mulle tuota samaa kysymystä, että miten susta tuli sinä ja sitten mä sanoin, että no jos tietäisin, niin silleen niin kuin, mutta siis varmaan niin kuin ehkä se yleis niin kuin teema, mikä mun elämässä on kyllä niin kuin ohjannut eteenpäin, että mä olen pohjattoman utelias ja mä haluan oppia lisää aina ja mä haluan ymmärtää asioita, mitä niin kuin mun ympärillä tapahtuu, niin se varmaan on, mikä on niin kuin sit muokannut tosi paljon sitä, että minkälaiseksi sitä nyt on tullut ja mun mielestä sitä niin kuin, se kertoo aika hyvin se, että mä nyt sitten yliopistoon hain opiskelemaan alun perin tätä politiikan tutkimusta, eli vanhalla nimellä valtio-oppi. Ja sitten mä rupesinkin opiskelemaan aika paljon samalla myös filosofiaa ja sitten myös kyberturvallisuuden puolella strategista analyysiä, että kun on niin vaikea pysyä siinä yhdessä asiassa, että kun kiinnostaa niin paljon ja niin kun nekin silleen liittyy ja kytkeytyy toisiinsa, niin sitten on ottaa aikamoisia palasia sieltä joka suunnalta. Ja et kyllä se niin kun uteliaisuus on varmasti se, mikä niin kun mulla on vienyt eteenpäin ja tavallaan muokannut sen, mitä mä nytten oon. Ja toinen on varmasti se, että mullahan on, tai mikä varmasti kyllä jollain tavalla on mua määrittävä asia, vaikka en silleen aina osaa sitä ajatellakaan niin, mutta että mullahan on aina ollut koiria ja mulla on nyttenkin vajaa puoli vuotta ollut tämmöinen suomalainen rescue-koira, että sen kanssa sitten menee aikaa. Ja joo, itse asiassa nyt kun
niin kuin puhut tuosta, että tämmöinen kyberturvallisuus ja tämmöinen globaalit isot asiat, niin on ollut sulle niin kuin mielenkiintoisia asioita, niin itse asiassa niin kuin yksi lämpimimpiä muistoja, mitä sun kanssa joskus on ollut, niin liittyy siis suojelupoliisin, näin, mikä se oli tämä, Tiedustelulait. tiedustelulakien kokonaisuuteen, mihin paneuduttiin silloin muutama vuosi sitten, ja se oli kyllä aikamoinen tiiliskivi, ja voi sanoa, että aika harva on paneutunut siihen samalla intensiteetillä kuin millä sinä siihen paneudut silloin aikana. No joo, ja tässä nyt oli hauska se, että kun mä oon sitten yrittänyt yliopistossa välttää sitä, että mä rupeaisin tekemään ihan hirveän paljon siitä niin kuin tiedustelulaista, koska niin kuin, mulla meni niin kuin tosi pahasti kuppinurin siinä vaiheessa, kun tämä yksityisyyden suojaa muutettiin tai heikennettiin sitä varten, että nämä tiedustelulait saatiin läpi. Ja mulle se oli jotenkin niin kuin tosi paha paikka. Mä otin sen jotenkin tosi pahana, ja mulle se oli se, että niin kuin yksityisyys koin sen niin tärkeänä asiana niin kuin demokratian kannalta, että tuli oikeasti tosi tosi paha mieli niin sanotusti. Mutta nyt sitten ehkä on kulunut tarpeeksi paljon aikaa, ja mä oon sitten opiskellut sitä tiedustelua, eli sitä strategista analyysiä. Siis strateginen analyysi on yhtä kuin tiedustelu, mutta se on vaan silleen semmoinen sana, joka hyväksytään paremmin. Että Toinen on akateeminen nimitys sille, mitä käytännössä tiedustelu on. kyllä, ja se on enemmän just se, että ihmiset ei ole niin varautuneita, kun jos ne kuulee sanan tiedustelu, se on silleen, voi ei. Mutta strateginen analyysi, niin on sitten, ajaa, okei, tässä niin kuin vähän pitäisi miettiä näitä asioita. Mutta joo, mä oon kuitenkin sitten tavallaan halunnut näistä niin kuin hybridivaikuttamisen asioista niin kuin kirjoitella enemmän mun akateemisia töitä. Ja mä sitten olin muutama mutka matkassa tossa, ja mä joudun sitten keksimään ihan aika nopeasti uuden gradu-aiheen. Ja nyt mä oon sitten suunnitellut sitä, että mä kävisin sitä lähetekeskustelua ja perusteluita siviilitiedustelulakiin ja perustuslakin muutokseen, ja analysoisin niitä nyt sitten No niin. muutamaltakin eri näkökulmalta. Että Niin hei, sä oot päässyt siis yhteiskuntatieteen kandidaatiksi, vai mikä se sinun nimitys on? Sä oot valmistunut siis akateemisen tutkintoon. joo, mulla on, olen kandidaatti ja olen nyt maisteriopinnoissa. Ja Onneksi olkoon. kiitoksia, tämä on ollut Mistä hurja askel. sä kirjoitit sen kandi? No se oli itse asiassa niin kuin noista hybridivaikuttamisen tai niin kuin hybridikäsitteistä, että mä olisin halunnut tehdä tietty paljon laajemman ja isomman, mutta kun kandi pitää aina, että raja, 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 tee pienempi, tee pienempi, niin mä käsittelin siinä sitten nämä niin kuin hybridivaikuttaminen, hybridiuhka, hybridisota ja hybridihäirinnän käsitteet, että mitä ne meinaa, ja sitten vähän pallottelin semmoista, että voisiko joissain tapauksissa olla ihan hyödyllistä alkaa puhua semmoista hybridiajasta, että on niin kuin hybridiajan sotaa ja hybridiajan vaikuttamista, koska niin kuin tosi paljon meillä nykyään yhteiskunnassa on, että mitä tahansa täällä tehdään, niin ei se ole enää semmoista, että tehdään vaan yhtä reittiä pitkin ja yhtä kanavaa pitkin, vaan kyllä ne niin kuin on aina tämmöisiä jonkun tyyppisiä yhdistelmiä, niin onko tämä sitten niin kuin, mutta se on ehkä sitten silleen enemmän makuasia, ja ei välttämättä ihan voi, ihan niin yksinkertaistaen ei voi ehkä vetää niin kuin mutkia suoraksi, mutta heitinpä semmoisen kuitenkin ilmoille siellä. No niinhän se yleensä kandissa heitetäänkin loppuun niin hyviä jatkotutkimusaiheita, että se on mielenkiintoinen. Mä oon ollut muutamalle ystävälle apuna niin tuossa kandin rakentamisessa. Oman insinöörityöni kanssa päädyin aika pahaan burnouttiin ja jumiin ja jouduin keskeyttämään opinnot. Et, niin pääsi mulle käymään tässä maaliskuun alussa. No joo, se on Mutta kyllä ikävä. me kyllä puhuttiin opettajan kanssa silloin siitä, että jos mä päädyin hakemaan niin sitten kun siis, siinä oli taloudellisetkin syyt, että piti päästä töihin tai yrittää löytää töitä, niin ajattelin, että sitten kun mä saan niin talouden kuntoon ja pääsen hakemaan takaisin kouluun, niin aika iso osa sitä 200 opintopisteestä, mitkä on kasassa, niin tulee hyväksi luettua. Et ei No siinä, niin. se oikeastaan se koulun keskeyttäminen ei hirveästi vaikuta muuhun kuin siihen, että mitä töitä voi hakea, kun ei ole tutkintoa. No justiin näin. Itsellähän nyt oli semmoinen, että mulla oli semmoinen suuri, suuri suunnitelma, ja mä olin sitä suunnitellut, että mulla oli semmoinen gradu, joka olisi pitänyt olla semmoinen niin sanotusti oikeastaan kolmoisgradu, joka olisi niin kuin kattanut politiikan ja filosofian ja strategisen analyysin. Nyt se strateginen analyysi jäi ainakin pois. Sitten näytti ensin vähän uhkaavasti siltä, että musta tulee pelkästään filosofi tai että tulee pelkästään filosofian gradu, mutta kyllä me sinne niin kuin tuossa saatiin just hetki sitten semmoinen poliittinen näkökulma sitten mukaan, että
vähän nyt sitten näiden kanssa, että virallisesti siitä ei kuitenkaan tule kuin yksi gradu, koska ne on molemmat yhteiskuntatieteiden alalla, niin se on niin kuin, että musta tulee yhteiskuntatieteiden maisteri, että se on sitten mun oma halu vähän saada sinne sitten noita sekä filosofian että politiikan tutkimuksen sekä opintoja, että sitten sitä niin kuin näyttää, että osaan käyttää niitä välineitä. Kuulostaa kyllä tosi mielenkiintoiselta. Mutta hei, me ollaan nyt siirtymässä pikkuhiljaa siihen poliittiseen minään. Koska nyt tavallaan mulla on tässä striimissä ollut semmoinen rakenne, että ensin ollaan lähdetty niin sitä yksilöstä, sitä, että kuka minä olen, ja sitten sen jälkeen ollaan siirrytty siihen, että mikä minä olen poliittisesti, miten minä olen päätynyt poliittiseen puolueeseen, mikä se poliittinen puolue on, miten se poliittinen puolue näkyy sitten näissä kyseessä olevissa kuntavaaleissa, ja sitten ruvetaan puhumaan sitä kuntavaaleista, paikallisista asioista, kampanjoinnista, siis tämmöistä teemoista, ja sitten taitetaan loppua kohti sitten taas takaisin siihen, että ketkä ihmiset tai tahot on ollut niin kuin apuna, tukena, näin päin. Tämmöinen löyhä rakenne mulla on yleensä ollut tässä, mutta niin kuin totuttua, niin keskustelut rönsyilee, ja ei mulla siellä muistiinpanoja ole, ja mä oon halunnut antaa nimenomaan ehokkaille tilaa, koska tämä on nimenomaan ehokkaiden foorumi, missä olette. Joo. Tämä on hauska kysymys, jos mä nyt suoraan hyppään tähän syvään päätyyn sitten, että no, millainen on se poliittinen minä, niin tämä, siis se on hirveän hyvä kysymys itse asiassa, että mä aina välillä yritän miettiä, että mitähän se oikein on ja mitä se oikein tarkoittaa, että kun mun polku kuitenkin alun perin oli tosi semmoinen, että rupesin vaan kirjoittelemaan blogia ja siellä vähän jopa provokatiivisesti heittelin välillä jotain ajatuksia, joista en välttämättä edes kaikesta ole ihan 100% sitä mieltä, mitä sanoin, mutta no, kuitenkin ajatusta heittää sinne ja muuta. Ja sitten sitä kautta alun perin mä tähän piraattipuolueeseen sitten tulin ja sitten on ollut sillä, että no mennään sillä, mitä niin kuin itse kokee, että haluaa tehdä ja sillä niin kuin on sitten mennyt vaan eteenpäin. Niin ja jotenkin on vaikea sanoa, että mikä se on tavallaan, niin kuin, että mikä on sitten niin jotenkin se poliittinen ja mikä on sitten niin jotain. Niin ja siis kun tosi mielenkiintoinen tilanne se oli se, että siis eikö se ollut 2015 noi eurovaalit, missä olet ensimmäisen kerran eholla? Joo, vai onko se 2014? Kuitenkin eurovaalit. Joo. Niin sä olit silloin ollut mun mielestä niin kuin, siis puolueessakin ihan semmi vähän aikaa. Joo. Ja sitten aika pian sitten vaalien jälkeen niin lähdit puolueen puheenjohtajaksi. Että niin kuin silleen hyppäsit syvään päähän siinäkin hommassa. Joo, se on vähän ehkä mun tää niin kuin harrastus hypätä syvään päähän sitten ilmeisesti, että niin kuin, et ensinhän mä niin kuin eurovaaliehdokkuuden jälkeen mä hain siihen hallitukseen vissiin niin kuin missä vaiheessa mä edes hain? Nyt en enää edes muista, mutta kyllä mä ensimmäisenä olin varajäsenenä ja sitten mä hoidin niin kuin sosiaalista mediaa ja tiedottajahommia ensin. Sitten musta tuli Piraatti Nuorten, sen nuorisojärjestön puheenjohtaja. Niin olikin. Ja sitten siitä musta tuli niin kuin Piraattien puheenjohtaja. Olisiko se ollut sitten 2016 musta tuli niin kuin puolueen puheenjohtaja, 2015 oli se nuorten puheenjohtaja, 2014 oli sitten niin kuin, että tiedottajaksi. Niin se taisi olla. Mutta se on kyllä, niin kuin, että joka vuosi aina vähän isommat saappaat kyllä tuli. Että joo, se on. Ja niin kuin tässä kohtaa, kun pyöritään sitä poliittista minä, niin se mun mielestä toi on semmoinen polku, mikä kyllä siis kertoo äänestäjille, että se, mihin sä ryhyt, niin on sitten semmoinen, missä sä oot tosissaan. No joo, kyllä mulla on vähän, on vaikea tehdä puolivillaisesti, että niin kuin tuossa alussa ehkä kun puhuttiin, että on, nyt voi olla ehokkaana vähän silleen, että ei ole niin kuin, että voi tehdä oikeasti vaan sen, mitä niin kuin kokee, että ehtii. Tietty, kun mulla on nyt just, että kun opintoihin on mennyt niin paljon aikaa, niin on niin kuin panostanut sinne ja mullehan tämä niin kuin vaalien siirto henkilökohtaisesti oli ihan niin kuin älyttömän, niin kuin tämä on ihan niin kuin täydellistä, että mä kerken käydä mun opinnot keväältä loppuun ja sitten niin kuin on aikaa miettiä, että mitä sitä vielä niin kuin kerkeä kampanjoimaan ja tekemään. Et siinä mielessä on myös niin kuin outoa, että kun olen kyllä niin tottunut siihen, että kun johonkin lähtee, niin sitten tehdään tosissaan tai sitten ei tehdä ollenkaan. Mutta ehkä sekin on ihan hyvä tietysti opetella niin kuin semmoinen vähän, niin kuin, että kyllä jo aika monessa tapauksessa on ihan hyvä, että olet tehnyt edes jotain, kuin se, että sä teet sen, niin kuin, että se pitää olla heti täydellistä ja näin. Että opinnotkin on vähän pakottanut oppia siihen, että niin kuin, ei aina voi jaksaa panostaa joka ikiseen asiaan niin kuin täysillä, vaan että pitää vähän jakaa sitä omaa jaksamistaan. Aivan.
Tässä nyt on tullut ilmi se, että sä oot ollut piraatti ja piraattien puheenjohtaja ja näin päin pois. Ja nyt oot sitten vihreissä, niin onko vihreissä ja piraateissa jotakin yhtenevää? Onko niissä jotain semmoista eroa, mitä oot huomannut? Onko ollut kiva toimia vihreissä? Tai... Siis miltä se tuntuu olla nyt vihreä ehdokas? No, tuntuu tosi jännältä tietty, että se on tosi uuden ja omituisen tuntusta. Ja niin kuin, kyllä mä siitä silloin jo aikoja sitten, kun mä piraateistakin lähdin siitä puolueesta sitten erosin, niin mä niin kuin tiesin, että kyllä piraatit on tavallaan se poliittinen koti aina, että se jotenkin, että on se, joka niin kuin kaikkein parhaiten tuntuu jotenkin kattavan sen niin kuin moninaisuuden, mitä omassa ajattelussa on. Mutta sitten joku vihreille, niin kuin varsinkin tämä viite, tämä tieteen ja teknologian niin kuin vihreät, niin se on kyllä niin kuin niin monilta osin niin käytännössä samaa, ja niin kuin se tavallaan se ydin, mikä mullekin on sitten niin kuin tärkeää, niin se löytyy sitten sieltä. Niin ei ole kokenut, että on tarvinnut tietää hyväksyä jotain sellaista, mitä ei hyväksy, tai olla silleen tukemassa ihan pelkästään ehdokkaana tai jäsenenä olemalla silleen niin kuin jotain sellaista, mitä et oikeasti tue, että ei ole tarvinnut semmoista niin kuin, kauppaa tehdä sillä tavoin omien arvojen kanssa. Mukavaa on ollut tehdä ihmisten kanssa. Huomaa ehkä sen, että on niinku siis erilaisia ihmisiä ehkä vähän sen, ja mä en tietenkään mä en halua kumpaakaan suuntaan sanoa mitenkään silleen, että se olisi millään tavalla tulkittavassa, että se olisi jotain niinku tarkoittaisi mitenkään pahaa, koska niinku mulla ei ole oikeasti pahaa sanottavaa kumpaakaan suuntaan. Me voidaan sopia semmoinen asia, että niinku tällainen väkivallattoman viestinnän keino, että jos jotain sanotaan, niin sanotaan se hyvällä. Niin. Eli tavallaan niinku pyritään vastustamaan viollakia siinä mielessä, että jos joku asia voidaan tulkita jotenkin väärin, niin koetetaan tulkita se niin väärin niin hyvään suuntaan. Joo, koska mä en tarkoita sitä mitenkään niin huonolla, että jos ehkä niin pirateissa mun mielestä oli se, että käytiin tosi paljon enemmän semmoista niin tosi syvää periaatteellista keskustelua ja tosi silleen, niin voimakkaita keskusteluita niin semmoista tosi syvistä arvoista. Ja totta kai niin ehkä Keski-Suomen piraattien kanssa meillä sitten oli enemmän se niin kuin koki, että ollaan vähän myös semmoista niin kuin käytännön tason asioita puhuttiin, että tässä niin kuin lähipiirissä oli helppo sitten silloin käsitellä niitä. Mutta että vihreillä on niin kuin, siellä on sitten se, että siellä heitellään tosi niin kuin siellä on se niin kuin ilmapiiri, missä voi sitten niin kuin heitellä kaikenlaisia ideoita ja keskusteluttaa niistä, ja niin kuin, että mitään ei tavallaan suorita tyrmätä, ja sitten ollaan kuitenkin vähän käydään läpi niitä, että niin kuin, mikä tässä on niin kuin hyvä ja mikä tässä on huono tai heikkoa tai muuta, että niin kuin semmoisia, että on niin kuin eri ehkä jollain tapaa niin kuin erilainen se, että mihin se keskustelu keskittyy. Tietty mä en ole ollut niin syvästi nyt sit vielä vihreissä mukana, ja mä oon vähän silleen tarkkaudu silleen sivusta, että en tiedä, millaista se voi sitten olla, mutta semmoinen fiilis on kuitenkin, että niinku niitä ideoita voi käydä silleen niin ja, läpi. Ja... Voihan siinä olla sekin, että siis vihreät on kuitenkin niinku iso puolue, ja tavallaan ne saa puolueet tukea, ne saa rahaa, ja niillä on palkattua työvoimaa myös ilmeisesti piireissäkin, että löytyy piirisihteerejä ja löytyy niinku löytyy niinku tiedotusihmisiä, jotka tekee niinku tavallaan sitä kädetsavaisessa työtä palkkatyönä, mitä niinku pirateissa me ollaan tehty yleensä ihan niinku vapaaehtoistyönä niinku omien juttujen ohessa, niin tässä on varmaan se aika merkittävä ero, että mitä se tuntuu niinku rivijäsenestä politiikan tekeminen. No musta tuntuu, että niinku ainakaan tälleen paikallistasolla siinä ei ole ihan hirveästi eroa, että kyllähän se on edelleen niin silleen sitä niinku vapaaehtoistoimintaa, että niinku mun mielestä ehkä just tämä, että niinku piiritasolla se tuntuu piiritasolla samalta kuin tuntui piraateissa puoluetasolla, niin kuin, että kuinka paljon siinä tarvii olla ihmisiä, kuinka paljon vapaaehtoisia ja kuinka paljon, että onhan siellä varmaan on joku ihminen on palkattukin, mutta että se hoitaa ehkä sitten semmoista, niin kuin ne on niitä asioita, mitkä on sitten mun mielestä niin kuin piraateissakin toimii ihan hyvin, että se oli sitten tavallaan se, niin kuin, että siinä oli sitten silloin vaan niin kuin piraateissa mun mielestä tosi paljon selkeämmin toimivia tiettyjä niin kuin järjestelmiä ja ajatuksia siitä, että miten vaikka joku viestintä toimii, vaikka viestinnässä aina virheitä ja ongelmia ja muuta, niin kyllä mun mielestä niin kuin tavallaan se niin kuin ajatus siellä, että miten tämä rakentuu, se kaikki viestintä, niin siinä niin kuin, mun mielestä se oli jotenkin tehokkaampaa kyllä piraateissa. Mutta sitten se ehkä just kun vihreät on taas niin paljon enemmän, niin sille ei kaikki oikein voikaan olla koko ajan kaikessa kärryillä, että
ehkä sitä viestintää on vähän niin kuin liikaa, että tulee vähän semmoinen viestintäähky tosi pahasti siellä, että... Ja siis itse asiassa niin semmoinen juttu, mistä mä oon Pirateissa tykännyt tosi paljon, on se, että meidän puolueohjelma on, vaikka siinä on asiaa aika paljon, niin se on silti niin kuin semmoinen yhdeltä istumalta luettavissa, ja sieltä on löydettävissä se niin sanottu pirakore, josta pystyy sitten johtamaan tosi paljon viestintää niin kuin just vaikka Twitterin suuntaan. Että sitä on meidän sometyypit on sanonutkin, että niin kuin aika helppo on niin kuin johtaa semmoisia niin kuin piraatin näköisiä näkökulmia eteenpäin. Että se, jotenkin niin kuin, siis täytyy sanoa, että on ollut laiska, en ole perehtynyt esimerkiksi vihreiden ohjelmiin ja näihin vastaan, että onko niihin yhtä helppo saada kiinni tai just jutella jossakin, tietenkin nyt korona-aika, että on hirveästi jutellut tuolla kentällä, mutta niin kuin, että tavallaan pystyy puhumaan niin kuin ohjelman mukaista asiaa tai semmoista oman puolueen linjan mukaista asiaa. Niin, ootko huomannut eroa tai ootko sä edes heittäytynyt siihen päähän? Joo, en ole heittäytynyt ihan samaa tavalla siihen päähän, mutta kyllä sen näkee sen niin kuin eron siitä, että ei... Siis mä luun vihreiden puolueohjelmaa joskus silloin niin kuin vuosia sitten, että mä piraatteihin liityin silloin, kun joku vihreä tuli sanomaan, että hei, tuu tänne näin. Sitten mä sanoin, että no en tuu, kun leikkaista koulutuksesta. mä olin siinä vaiheessa tosi niin kuin tyytymätön kaikkiin niin kuin puolueeseen, jotka oli ollut tuolla vuorollaan kaikki hallituksessa itse asiassa justiin siinä niin kuin peräkkäisenä kausina, ja olin tosi tyytymätön siihen kaikkeen. Niin silloin luin niin kuin niitä ohjelmia enemmän läpi, että nythän mä en ole edes hetken lukenutkaan, mutta ehkä se just on, että pienempiin puolueisiin yleensä hakeutuu ihmiset, jotka haluaa olla vähän paremmin perillä ja tarkemmin perillä siitä, että mitä tämä ajaa ja mitä tämä edustaa, kun sitten niin kuin isommissa puolueissa niin kuin musta tuntuu, että niin kuin suuri osa ei ole lukenut niin kuin niitä omia puolueohjelmiaan. Ja mä oon nyt ihan samanlainen, minä en ole lukenut sitä puolueohjelmaa ainakaan moneen vuoteen, että se on enemmän sitä tiettyä niin kuin arvopohjaa ja ajatusta, että kyllä niistä sitten niin kuin totta kai on ihmisiä, jotka käy niitä läpi ja tekee ehdotuksia ihan yhtä lailla kuin Pirateissa ja muissakin puolueissa, että niin kuin halutaan tuoda sinne ohjelmaan, että se on siellä oikeasti näkyvissä, mitä tehdään. Mutta ehkä se on, että on helpompi johtaa niitä ajatuksia ihan vaan siitä, niin kuin, että kun kaikki tietää tavallaan, mitä on kirjoittaa. Mitä on vaikka demarit. Kaikki tietää tavallaan ne sen niin kuin perusajatuksen jo, koska ne on kerennyt niin kuin harjoittaa sitä politiikkaa käytännössä. Niin sun ei tarvi olla lukenut sitä kaikkea, koska sä tiedät, mitä se tavallaan tarkoittaa ja mitä se, niin kuin, mikä mahtuu sinne ajatuksiin. Ja sitten tietää, että mikä nyt ei ainakaan ole. Että sitten just jos miettii tämmöistä, mikä on repinyt aikaisemmin vaikka vihreitä aika paljon. Ja musta tuntuu, että se on menossa nyt onneksi vähän parempaan suuntaan se, että mitä vaikka mieltä ollaan ydinvoimasta. Joo. Niin ydinvoimakantahan on niin aika, niin koko aika enemmän ja enemmän ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että ydinvoima on oikeasti tekee osa sitä niin kuin ilmastonmuutoksen torjuntaa. Että... Eiköhän se siitä. Aivan. Tämä on muuten, siis multa on joskus kysytty sitä, että miksi mä piraattina niin haluan jutella muiden puolueiden ihmisten kanssa. Mullahan on ollut tässä niin piraattien lisäksi myös Vasemmistoliiton yksi ehdokas ollut. Hän kävi vuoropuhelua meidän varapuheenjohtajan kanssa, olivat molemmat Helsingissä eholla. Ja oli todella mielenkiintoinen ilmastokeskustelu heillä. Tämä vasemmiston ihminen oli ilmastoaktivisti. Ja sitten meidän Marek oli kans omalla tavallaan hyvin ilmastovalvoitunut niin kuin ehokas. Ja oli kyllä tosi mielenkiintoinen keskustelu, mikä käytiin. Se löytyy YouTubesta. Joo. Niin olin tulossa niin kuin, tavallaan siihen, että tällainen eri puolueiden ehokkana, niin ei ehokkana kuin edustajana, niin on tosi mielenkiintoista päästä haastamaan tavallaan, niin kuin, tiedätkö, ei puhuta ihan samasta asiasta. Meillä on just puoluekannan takia, niin meillä on eri ohjelma, mistä me lähdetään puhumaan. Niin tavallaan tosi mielenkiintoista haastaa, että vaikka, että mitenkäs teillä puhutaan tai suhtaudutaan esimerkiksi sukupuoli- tai seksuaalivähemmistöihin. Mikä on itse asiassa semmoinen seuraava aihe, mihin kyllä ajattelin lähteä tulemaankin, koska se on itseä tosi niin kuin hyvin kiinnostava aihe. Mutta niin tavallaan niin se, että miten meillä näin, niin se tuo semmoista dynamiikkaa, mikä on tosi mun mielestä kivaa tässä formaatissa. No kyllä mä nyt ainakin olen niin kuin käsittänyt kaiken sen perusteella, mitä on tuolla ollut, niin että just että nimenomaan sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöjen oikeudet on aika niin kuin tärkeitä ja aika isonakin silleen, ja musta tuntuu joiltain osin, että mitä nyt sitten tulee tämmöiseen, niin kun, jos nyt puhutaan tällä, ei ehkä niin hyvällä sanalla, mutta siis se
tämä sun vaihtuvaisuus, mä siis lähinnä, että se, miten sitä voidaan änkyröidä, että no miten, mitä se sitten kaikkea tarkoittaa, mutta siis se, että niin kun, musta on tuntunut siltä, että mun niin se on ollut se punavihervä helpompi. vasarointi. Niin, just tämä. Musta tuntuu, että on ehkä ollut vihreässä vähän helpompi silleen, niin kun, sisäisesti, että se on ollut paljon semmoinen selkeämpi niin kun yhtenäinen linja, että miten näihin suhtaudutaan. Niin, mun mielestä se on ollut vähän silleen helpompaa oikeastaan olla tuolla sitten, niin kun, ei tarvitse tapella tavallaan semmoista asioista, niin kun vaikka yksittäisten jäsenten kanssa, joilla ei välttämättä edes minkäännäköistä niin kun, tiedätkö, valtaa ollut pirateissakaan, mutta että jos siellä on tiedät ehkä, että välillä voi olla vähän eri näkemyksiä ollut ainakin aikaisemmin, ja kun toikin on vähän, että pienpuolueiden se kenttä muuttuu koko aika paljon nopeammin, niin on ollut silleen mukavaa, että on, niin kuin, on ehkä helpompaa, mutta sitten mua mietitään, että välillä on sitten tämä vaikka niin kuin naisjärjestöt ja muut, niin mä en aina ole ehkä niiden kanssa silleen, jos nyt silleen esimerkkinä, en ollut silloin vielä vihreä, kun tämä Maria Ohisalo valittiin vihreiden puheenjohtajaksi. Mä olin niin pettynyt siitä, että miten vihreät naiset niin kun mainosti Maria Ohisaloa siihen niin kun rooliin, ja ne nosti lähinnä vaan sen sukupuolen eikä mitään taitoja. Niin mä olin silleen, että ei tämä nyt ihan niin kun näin mene. Mun mielestä tämä oli niin kun vähän semmoinen väärä suunta, että ei se nyt niin kun... niin. Mutta se, että itse olin tosi niin kun ilahtunut sitten, kun tuli tämä hallitus, ja sitten tuli niiltä semmoinen linjaus, että tämä hallitusohjelma on sitten intersektionaalinen, niin mä otin sen tosi ilahtuneena vastaan, että et kyllä siinä niinku hyviä juttuja on tullut ihan niinku asiapohjaltakin. Siis ehdottomasti niinku hyviä asioita on ajettu ja hyviä asioita on tehty, mutta niinku vaan semmoinen, että joskus mua häiritsee viestinnässä, että jos halutaan korostaa semmoisessa tilanteessa niinku sukupuolta, kun voisi korostaa jotain muitakin asioita, niin tästä ollaan täysin samaa mieltä. Ja ja niin kuin varmaan tiedät, niin mielikuva piraateista nyt ei ole kaikkein tämmöinen tasa-arvoa edistävin tai sukupuolineutraalinen tai tämmöinen, että niin kuin, jotenkin piraatithan on nähty tosi tämmöisenä niin kuin nuorten vihaisten miesten puolueena, vaikka meillä itse asiassa on ollut niin kuin puheenjohtajistossa niin kuin, sekä miehiä että naisia ollut tosi monelta eri koulutustaustalta niin kuin, tosi isoissa rooleissa. Ja just niin kuin, yhdenvertaisuusohjelma meillä on tosi edistyksellinen ja tosi mahtava. Siis toi on, niin kuin, siis se mielikuva mun mielestä piraatista helposti on paljon niin kuin, negatiivisempi kuin siellä oikeasti olisi mitään niin kuin, pohjaa olla niin negatiivinen, että niin kuin, en mä itse kokenut kovin usein niin kuin, koskaan siellä semmoista. Se oli just sitä, että niin kuin mä koin olevani siellä silleen se, että mut nähdään niin kuin kuitenkin mun omien kykyjen ja taitojen kautta. Ja just se, että mä olin nuori, mä olin nainen ja mulla ei ollut edes korkea koulutusta. Ja silti niin kuin mun sen tekemisen ja niin kuin sen niin kuin tavallaan näyttöjen perusteella minut luotettiin silloin puheenjohtajaksi. Niin mun mielestä se kyllä kertoo tavallaan aika paljon siitä, että mikä se niin kuin, mille annetaan painoarvoa. Eikä niinkään semmoiselle niin kuin ulkoisesti määritellyille ominaisuuksille. Joo, ja siis kyllä siis niin kuin sanoin, että ei mullakaan ole tuntunut niin kuin itse puolesta toimiminen siltä, että se vastaisi sitä mielikuvaa, mutta aina niin kuin tavallaan siis yksittäiset niin kuin tavallaan persoonat, niin kuin, jotka näkyy mediassa, niin ne sitten määrittää vähän tarpeettomankin paljon. Se on justiin pienten puolueiden niin kuin ongelma on se tietty, että se niin kuin määrittyy tosi pienestä ja sitten sen niin kuin kääntäminen toisen tyyppiseksi vaatii paljon enemmän. Että kyllähän sitä totta kai niin kuin näkee, vaikka no vihreätkin saa välillä semmoista huomiota jostain, somekohuja nousee esimerkiksi jostain tyypeistä, että niin kuin, no täälläkin tämmöinen vihreä on nyt sanonut tämmöistä, niin kuin, että no voi herra jumala, mutta se ei määritä sitä lähellekään niin paljon kuin sitten pienellä puolueella. Ja se on niin kuin hankalaa sen takia, että kun pienellä puolueella se voi olla pelkästään se, niin kuin, että siis rivijäsen ei ole minkäänlaista niin kuin, tavallaan paikkaa, että se olisi vain perus tavallaan ehdokas. Niin sillä voi olla niin kuin paljon niin kuin kohtuuttoman iso painoarvo siinä, että millainen mielikuva tulee. Ja mediahan tykkää just siitä, että saadaan näyttää silleen, että no ei niin kuin pienellä puolueella ole silleen, niin kuin, että ei niitä saada jotenkin näkyviin mediassa, niin ne ei keksi muuta syytä nostaa niitä esiin muuta kuin, että ne on jotenkin silleen nauretaan näille, mikä on siis se on turhauttavaa, ja niin kuin, että on tosi hankala saada semmoista niin kuin positiivista mediatilaa, ja se on mun mielestä, se on niin kuin, siinä on niin kuin,
Et media on vähän tuossa tapauksessa kyllä niin kuin haittaakin myös semmoista niin kuin oikeasti jotenkin, jos nyt haluaa jotenkin normatiivisesti sanoa, niin semmoista niin kuin aidompaa demokratiaa ja puhtaampaa demokratiaa, niin se kyllä haittaa tuolla niin kuin toiminnalla aika niin kuin pahastikin sitä. Että... Joo, ja sitten toisaalta, eikö se ole aika suomalaista, että niin kuin uutisoidaan negatiivisista asioista ja uutisoidaan epäonnistumisista, uutisoidaan semmoista asioista, mitkä tavallaan on ristiriidassa esimerkiksi puolueen linjan kanssa. Mm. Ja tota... Sitten taas niin se mitä itse on aina vaaliteltolla niin korostanut sitä, että piraatit on ollut tosi tämmöinen niin rationaalipuolue, tosi niin järkeen perustuva ongelmanratkaisupuolue ja nimenomaan lähtenyt niin yhteistyön kautta, kun tosiaan nyt Jyväskylässä sinäkin olet tällä hetkellä piraattipuolueen edustajana tuolla tarkastuslautakunnassa ja varavaltuutettuna piraattipuolueen ryhmässä. Kuntavaalien jälkeen tilanne Jyväskylässä ei ole enää piraattipuolueen ryhmää, mutta anyway, piraatit on kuitenkin nähty tosi yhteistyökykyisenä niin puolueena, minkä edustajat niin just hakee niin tiettyihin ongelmiin tuen sieltä, mistä sen saa, ottamatta kantaa niin vasemmisto oikeistoakselille. Ja sitten niin oikeasti niin tosi hyviä aloitteita ja selkeästi kokoa isompia ollaan oltu sekä Jyväskylän että Helsingin valtuustoissa. Tämä on kyllä just ihan näin, että nimenomaan semmoinen niin yhteistyökykyisyys ja niin kuin se ratkaisukeskeisyys. Ja toihan on nyt ollut sitten, niin kuin, että miettii että tämmöistä nykyistä niin kuin puoluevalintaa. Niin kuin Jyväskylässäkin on vähän silleen, että täällä on kyllä niin kuin, juuri mikään ryhmittymä ei tarvitse pitää oikein minkäänlaista puoluekuria. Että täällä saa joka ikinen olla silleen, niin kuin omaa mieltä. Että tästä niin kuin puhuttiin itse asiassa eilisessä vaalipaneelissa jonkun verran, että täällä niin kuin saa kaikki ajatella niillä omilla aivoillaan sitten loppuun asti, että ei ole silleen, puolue ei tule sanomaan siihen mitään, mikä on auttanut tietenkin siinä ajatuksessa, että okei, sitten voi vaan miettiä, että no mihinkäs porukkaan sitä sitten haluaa lähteä, jos haluaa lähteä johonkin. Ja vihreät on ollut nyt täällä Jyväskylässä viime kaudella suurin puolue, todennäköisesti tulee menettää tämän paikan kyllä valitettavasti, mutta ei kannata heittää pyyhettä kehään. Ei, ääniä ei vielä laskettu. Joo, ei, mutta siis silleen, että en ole silleen, niin kuin, että en ole lähdössä siihen semmoisella ajatuksella ainakaan, että okei, no niin, täällä, niin kuin, että menin voittajien kyytiin, että menin siellä niin vaan, siis niin kuin, että ehkä enemmän se pointti, että, niin kuin, että nyt niin kuin tulee olemaan niin erikoiset kuitenkin, niin on vaikea oikeasti ennakoida mitään, että mikä se lopputulos tulee olemaan. Mutta että se, mistä niin kuin tykännyt tällä kaudella tosi paljon, että on niin kuin nähnyt sen, että miten yhteistyökykyisesti niin kuin myös niin kuin suurin puolue on sitten täällä niin kuin pystynyt tekemään ja hoitaa asioita. Ja mun mielestä siinä on ollut semmoinen selkeä sävyero niin kuin aiempaan, mutta sitten taas en mä voi sanoa ihan varmaksi, koska kyllä mä nyt myönnän, että vasta sitten kun on itse ollut enemmän niin kuin mukana tuossa työssä, niin on tietenkin seurannut enemmän ja on nähnyt enemmän ja niin kuin näkee enemmän poliisien taakse. Ja Oliko sinä sitten sillä lailla, että edellisellä valtuustokaudella, niin siis mikä se puhemies vasten tämä valtuuston puheenjohtaja, niin oli siis ei ollut vihreästä, vaan oli demareista, oliko se niin? Siis, mutta isoin puolue mun mielestä oli demareita aikaisemmin, joo. Joo. Ja sehän se isomman puolueen rooli tuossa niin kuntapolitiikassa on nimenomaan se, että se pääsee just johtamaan puhetta valtuustossa ja saa sitten ehkä joidenkin tiettyjen lautakuntien niin sen puheenjohtajan paikan, eli tavallaan pääsee määrittämään sitä politiikan sisältöä ja sitä kulttuuria, millä niistä, sitä politiikkaa rakennetaan. Niin, mun mielestä, jos mä nyt ihan väärin muistan, niin tuolla niin valtuuston puheenjohtaja ei ole vihreätä, tai sitten niitä, siellä on ollut varapuheenjohtajat tosi usein toiminnassa. Vitsi, kun mä muistan sen, mun mielestä se on sitten, onko se kokoomuslainen vai demari? Tarkoitan, kun mä muistan niin kuin nimet ja naamat ja kaikki puolueet menee ihan sekaisin, koska ei muista, mutta siis, niin siis kuitenkin hallituksen puheenjohtajana toimii ainakin toi vihreiden merilumeella mun mielestä. Niin, että se on, hän on halunnut siihen hallituksen puolelle enemmän kuin valtuuston puolelle, kun se on just se, kun valtuustohan on periaatteessa hallituksen yläpuolella, hallitus on operatiivinen toimija ja näin päin pois, niin ihan yleisestikin ottaen, niin yleensä sitten se suurimman puolueen ihminen on sitten siellä valtuustossa, mutta totta kai se neuvotellaan aina. Niin, kun noin neuvotellaan aina, ja mä en tiedä, mä siis olin niissä neuvotteluissa kyllä silloin mukana, ja niin kun, kyllä mä silloin yritin vähän katella, että mitäs meni minnekin ja ketä minnekin, mutta sehän just niin, että jos mietitään, että
päästäänkin siihen ihanaan keskusteluun, kun sukupuolikiintiöt, tai niin kuin haluan nostaa tämän tässä vaiheessa esiin, koska juuri noissa niin kuin neuvotteluissa joutuu koko aika käymään sitä, että no hei, me halutaan teille meidän mies, ja me halutaan sitten nainen tonne, noin saatteko se naisen tonne, ja me otetaan tonne mies. Ja niin kuin, että kun puhuttiin enää pelkästään sukupuolista, että vaikka siellä niin kuin niille on nimet siinä takana ja henkilöt siellä takana, että ne tietää, että okei, että kun meillä olisi tähän semmoinen niin kuin pätevä ja osaava nainen tähän, joka oikeasti niin kuin haluttaisi tekemään tätä hommaa, niin sitten siitä joutuu käymään kauppaa, että sinne saadaan se niin kuin oikea ihminen ja jonkun pitää sitten luopua niistä niin kuin mies- tai naispaikoista ja miten niitä säädetään siellä. Siinä vaiheessa on ollut sellainen, että toteuttikohan nyt nämä kiintiöt ihan sitä, mitä niin kuin niitä oli tarkoitus toteuttaa. No aika hankalaa, että näyttää. Ja sitten kuitenkin, että jos niin kuin miettii sitä, että mistä niin kuin sitten nykyään on enemmän se niin kuin kritiikki on esimerkiksi siitä, että niin kuin naiset johtavilla paikoilla. Ja kyllä niin kuin, oliko ehkä yli 90% melkein, no en ole varmaan enää tarkoissa luvuista, mutta siis niin kuin suuri osa niin kuin lautakunnan puheenjohtajista on sitten miehiä. Aivan. Niin silleen, että ei niissä sitten ole mietitty sitä, että miten nämä laitettaisiin, mutta tota, niin en mä tiedä, että niin, niitä niin, tarviiko, niin, mutta niin kun se katsotaan ne sukupuolet, katsotaan sitten sen ihan niin kuin sen yhden yksikön, sen yhden lautakunnan sisällä ja sitten joo. Hahmotan tosi hyvin ton haasteen ja on ihan täysin samaa mieltä, että niin se on tosi ärsyttävää. Meillä just Pirateissa, kun käytiin silloin samassa vaiheessa, mä seurasin Helsingin neuvotteluja silloin aika tarkkaan, niin silloin just, että meillä olisi ollut todella hyvä tota, tavallaan mieshenkilö semmoisen position, mihin sitten loppujen lopuksi meille pienenä puolella annettiin niin naispositio. Ja tota, sitten niitä jouttiin sitten venkselaamaan, kun onneksi meillä oli vaaliliitossa feministipuolue. Tai siis feministipuoluehan ei ollut meidän kanssa vaaliliitossa, vaan ne meni ihan omalla listalla läpi kuntavaaleissa. Niin, mutta se että se yhteistyö feministipuolueen kanssa toimi hyvin, niin tota, niillä taas oli tosi vähän niin kuin miespaikoille tarjota yhtään ketään, niin siinä kohtaa niin kuin tämä, siinä neuvottelussa niin oli tosi iso etu, että meillä oli tarjolla monen paikkaa niin kuin hyviä miesehokkaita ja heillä oli tarjolla hyviä naisehokkaita, niin pystyi vaihtamaan päittää, että hei, tehdään näin. Joo. Meillä nyt Jyväskylässä oli myös se tilanne, että niin kuin, no, vaikka perussuomalaisilla oli tosi vähän kanssa niin kuin naisia paikkoihin, niin sitten oli aika paljon, että just teet perussuomalaisia aina sitten oli niin kuin miehiä, ja sitten muiden piti löytää niitä naisia sinne tasapainottamaan, ja no meillä Piraateissa nyt sitten, kun me tietenkään niin kuin ihan hirveän montaa paikkaa sitä ylipäätään saatukaan, niin sitten silleen niin kuin se nyt ei ollut ihan hirveän suuri haaste sitten saada niitä niin kuin jaettua silleen niin kuin ilman, että suuria ongelmia tuli siinä. Mutta tietenkin just se, että niin kuin mä nyt siellä olin naisena, niin se oli kans niin kuin, sain vähän semmoisia varapaikkoja, joita olisi voinut kyllä laittaa jonnekin muuallekin, että silleen niin kuin tuntui, että ei nyt tarvitse ihan kerryttää kaikkea mullekaan, mutta aivan. Ei se nyt onneksi mennyt silleen kohtuuttomaksi, että mulla on se tarkastuslautakunnan paikka ja sitten oli joku KAS-valtuuskunnan varajäsenen paikka ja sitten siinä vaan kävi tosi hassusti, että Hämysen Miika, joka sitä niin kuin varsinaista paikkaa piti, niin ei koskaan ollut kaupungissa silloin, kun siellä oli ne kokoukset ja sitten kun ei niissä kokouksissa oikeastaan niin kuin aika vähän mitään tapahtuu muuta kuin, että mennään kuuntelemaan ja syömään hyvää ruokaa, niin oli vähän sitten silleen, että no, kyllä mulle nyt ruoka kelpaa, mutta niin kuin, vähän silleen ehkä hassusti meni. Joo, mulle mun äiti sanoi, että tuota, miksi et sä mene mihinkään isoon puolueeseen, että pääsisit niin kuin oikeasti vaikuttaa asioihin, niin mä sanoin, että no, tota, mä en ole vielä 40. Niin voit sä kuvitella, että mä oon ollut jo kolmissa vaaleissa niin kuin istumassa neuvottelupöydässä, missä säädetään vaalilautakuntien kokoonpanoja. Ja siis se, että olisinko päässyt isossa puolessa niin kuin semmoisen tavallaan samanlaiseen vastuuasemaan. Että niin kuin pienessä puolueessa, kun on vähän vastuukantajia, niin tavallaan, tavallaan ne, jotka kantaa vastuunsa, niin pääsee sitten tekemään semmoisia juttuja, mitä oikeasti isossa puolessa niin ei pääse tekemään, kun yllättäen kokemus painaa. Elikkä niin se, että mä oon nyt vähän alle 40-vuotiaana niin koen, että on Pirateissa jo hyvinkin keski-iän yläpuolella. Ja sitten melkein missä tahansa muussa puolessa niin olisin niin nuori mies. Siis tää on kyllä just, että mun mielestä niin kans pientä, niin kuin, siis Piraattipuolessa varsinkin niin pääsi tosi hyvin silleen, tota, oikeasti niin vaikuttamaan. Ja kun se mun mielestä niin Piraateissa, niin mun mielestä Piraatit on ihan silleen selkeästi siinä mielessä poikkeava puolue ollut niin kuin puoluekentällä, saa nähdä mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta tähän mennessä ainakin, niin kuin, että sen on nähnyt, että sen
niillä linjauksilla, mitä piraateissa tehdään ja miten piraatit vetää hommaa, niin on vaikutettu muihin puolueisiin, että niitä on ollut pakko alkaa ottaa kantaa paremmin niihin asioihin. Ja pakko alkaa myös, niin kuin, koska totta kai nekin niin kuin, huomaa sen, että jos niin kuin, lähtee porukkaa niin kuin, muualle tai että ne alkaa äänestää jotain muuta, niin silleen, varsinkin ehkä vihreät on ehkä se just, että joka on suurimmin niin kuin, voinut alkaa menettää sitä semmoista niin kuin, justiin tieteellistä ja niin kuin, tämän tyyppistä lähestymistapaa, niin on voinut niin kuin vähän ehkä pitää sitä silleen piraatteja uhkana, mikä on sitten näkynyt siinä, että niin kuin vihreät on ollut vähän lähempänä sitten niin kuin siitä, että sitten jos ei enää niin kuin Keski-Suomessakin niin kuin kaikki niin kuin piraattitoiminta on loppunut, niin on sitten silleen, että no, jos jossain aikoo jatkaa, niin se on ollut kiva, että niin kuin vihreät on tässä 10 vuoden aikana tullut lähemmäksi piraatteja, niin sitten silleen niin kuin mennään nyt sitten vielä lisää piratoimaa sitä tai jotain. Että niin, ja kun ajatellaan sitä, että siis ehkä yksi ilahuttavimpia valtuustoalueita, mitä niin tässä tällä valtuustokaudella on mennyt läpi, niin Jyväskylässä on ollut se niin läpinäkyvyyden takava valtuustoalue, että niin noita lautakuntien kokouksia striimataan silloin, kun se mahdollista on. Eli silloin kun ei ole mitään salassa pidettävää materiaalia, niin silloin striimataan, ja tämä on niin semmoinen ollut piraattien agendalla kauan. Ja se, että se on mennyt läpi, niin mä oon sitä tosi, tosi tyytyväinen ja onnellinen. Joo, se on ollut kiva, että siinä tietty niin kuin yhdessä vaiheessa oli vähän, että kun on totuttu siihen, että jos jotakin vaikka striimataan, että se on niin kuin julkinen tapahtuma, niin pitäisi olla niin kuin mahdollista päästä yleisö silleen niin kuin livenä paikalle, mikä on niin kuin näissä ensimmäisissä kokeiluissa, kun muistaakseni tämä sivistyslautakunta, onko se sivistyslautakunta? No, taitaa joku olla. Joo, niin se kun vaihtaa, se itse asiassa vaihtelee kunnittain, että onko sivistys- vai koulutuslautakunta vai mikä se on. Niin, mutta että joka tapauksessa tämän aiheen lautakunta, koska mulla on näin hyvä nimi muisti, varsinkin viime aikoina mulla on ihan kaikki siis aluutuoto noin pois, mutta että se piti sitten niinku mahdollistaa se, että niinku sinne pääsee oikeasti livenä paikalle, mutta nyt kun on ollut korona, niin silleen niinku aika vähän enää on niinku, tiedätkö, perusteluita sille, että ei voisi lähteä tekemään näitä niinku, avata näitä kokouksia enemmän ja tehdä sitä, että se sikäli kun ei ole sitä niin kuin salassa pidettävää, niin olisi julki. Ja tämä on vähän just kun siitäkin aina perustellaan, että no eihän sitä voi aukaista näitä, kun muuten se poliittinen teatteri valuu näihin lautakuntiin ja sitten ollaan siellä niin kuin semmoista teatteria vaan vedetään. Ehkä siinä vaiheessa niin kuin meidän täytyy, niin kuin, että niin kuin olisi pakko vaan niin kuin opetella se kulttuuri, että me tehdään politiikkaa muunkin kuin teatterin vuoksi. Et niin kuin mun mielestä se on, niin kuin, se on järjettömin, vaikka se on sama aikaa, mä ymmärrän täysin sen perustelun. Että se on niin kuin, että mä ymmärrän, että okei, te haluatte, että se teatteri menee sinne, että te haluatte, että niin kuin pitää alkaa vetää sitä teatteria siellä, mutta sitten että se ratkaisu on silleen, niin kuin, että ei saa tehdä julkiseksi sitä varten, niin on vaan silleen, niin kuin, että ei kun mitä jos ihmisinä opittaisi tekemään sitä politiikkaa muutenkin kuin pelkästään teatterin iloista? Että kyllä meillä niitä harrastajateattereita löytyy Jyväskylässäkin ihan tarpeeksi, menkää sinne, jos se on niin kuin se, mikä kiinnostaa, että niin kuin jatketaan se politiikan tekoa sitten täällä. Että juuri näin, ja sitten kuitenkin niin just ollaan nyt liuuttu pikkuja näihin niin kampanjan teemoihin ja paikallisempiin teemoihin tässä, niin avoimuus on kuitenkin semmoinen asia, mitä tosi harva rupeaa vastustamaan. No niin. Mutta kyllä niitä, se on jännä, että niinku periaatteen tasolla tosi niin monet on muiden puolella. Niin, mutta se on niinku, kyllä näkee semmoista niinku, ehkä koulukuntaa näissä asioissa. Ja musta tuntuu, että tässä on, niinku, tämä on jollain tapaa ehkä myös niinku, sukupolvikysymys. Että on totuttu tietyn tyyppiseen, että kun nuorempi sukupolvi, jotka on käytännössä, niinku, että mekin ollaan tässä netissä nyt koko ajan jauhamassa tällainen. Ja niinku, että me ollaan ehkä useammin totuttu niin kuin näyttää ja olemaan niin kuin jollain tapaa kuitenkin sitä samaa sekä siellä netissä että livenä, vaikka onkin sitä, että tiettyä vaikka sosiaalisessa mediassa näytetään sitä tiettyä kivaa kuvaa ja tämmöistä, että niin kuin tämä nyt on, se on niin kuin keskustelu erikseen, mutta se, että sä et ole tavallaan niin kuin vaikka poliittisesti eri mieltä silloin, kun sä juttelet jonkun kanssa kadulla, kuin se, että sä kerrot sitä netissä, kun sitten on niin kuin miettii tämmöisiä, jotka on tottunut niin kuin olemaan poliitikkoja aikana, kun sä voit mennä joka ikiseen kissanristiäisiin ja kertoa siellä niille just sitä, mitä ne haluaa kuulla, ilman että niin kuin kukaan tulee ikinä kuulla samaa lupausta ja ilman, että on mitään aikuista pitää siitä kiinni. Niin, tämä meni vähän kummalliseksi jaarittelyksi, mutta musta tuntuu, että tässä on semmoista vähän niin kuin sukupolvi, että, niin kuin, että nuoremmat niin kuin
ymmärtää sen, että niin kuin nämä voi olla paremmin avoimempia ilman, että se vaikuttaa siihen, niin kuin, tai tarvitsisi vaikuttaa siihen sitten. Joo, ja itse asiassa just se, että jos lautakunnissa opitaan niin käsittelemään asioita ilman sitä poliittista teatteria, että tehdään ne asiat asioina, niin sitten se ehkä parantaa myös sitä keskustelukulttuuria sitten siinä valtuustosalissa. No kyllä just näin. Ja siis se, kyllä niin kuin sen näkee, on, kyllä sen huomaa tuolla niin kuin valtuuston kokouksia, kun seuraillaan, että niin kuin on tyyppejä, jotka tekee siitä selkeästi jotain kummallista teatteria. Siis sille, että, just, että ne ei, ne haluaa vaatia äänestettäväksi jotain asiaa, joka ei ole edes valtuuston päätettävissä. Tai että se on päätetty jo. Tai se on niin kuin, että kun halutaan vaan päästä sinne otsikoihin, että varsinkin mitä isompi kokous on kyseessä, missä on median huomiota, niin sitä varmemmin siellä äänestetään jostain niin kuin aivan typerästä. Mutta se on sitä. Tai sitten niin nyt mikä on aika siis mä oon nähnyt nyt keskustelua jarrutuspuheenvuorot. Eli miten niin kuin päätöksentekoa voidaan lykätä pitämällä vaan puheenvuoroa käyttämällä sitä puheenvuoro-oikeutta. Niin onko teillä siis Tampereella oli tämmöinen legendaarinen ratikkajarrutuskeskustelu. Ja nytten ilmeisesti en ole itse seurannut, mutta ihan tässä pari päivää sitten niin ilmeisesti perussuomalaiset on tuolla eduskunnassa masinoinen semmoisen keskustelun jotta he saisivat kansalaisaloitteen läpi, että tavallaan niin saisivat lykättyä tästä EU:n vakausmekanismista päätöksen niin pitkälle, että sama istunto on saataisiin kansalaisaloite samasta aiheesta käsittelyyn. Eli tavallaan niin väärinkäytetään tämmöistä niin hallintoprotokollaa tai hallintosääntöä. Siis ehkä voimakkaasti sanottu väärinkäytetään, mutta mutta joo. Siis kyllä se niin kuin sitä ideaa vastaan silleen sotii, ja niin kuin noitahan on just, että tämä on se, mikä niin kuin on tavallaan siis suoraan sanottuna perseestä, että ihan sama millainen systeemi on, niin mikään systeemi on täydellinen, koska niin kuin ihminen osaa kyllä sen mennä rikkoon ja käyttää sitä hyväkseen jotenkin, tai niin kuin käyttää sitä väärin yksinkertaisesti. Mikään järjestelmä ei ole täydellinen. Jyväskylässä ei ole, en ole nähnyt tämmöistä, että se on pysynyt aika niin kuin maltillisena ja kivana, ja siis silleen aika hyvä laatuisena keskusteluna, että jos niin kuin ajatellaan sitä, että olet ehkä lukenut tätä tuosta Teemu Torsosesta ja hänen kohdistuneesta rikossyytöksistä, joo, niin hän on nyt sitten kuitenkin ollut tuolla valtuustossa ja on pitänyt puheenvuoroja ja ollut ihan siellä niin, ja on käsitelty sitten suljetuissa tilaisuuksissa tietty sitten niitä hänen niin kuin tarkemmin tiettyjä asioita, mutta ihan älyttömän kohteliasta keskustelua kaikin puolin. Niin, vaikka niin kuin näin semmoista rajuista kyse, että niin kuin on tommosta niin kuin on siis ollut syytettynä poliittisesta väkivallasta, jopa murhayrityksestä, mutta että se oli kaatunut nyt ainakin siinä ensimmäisellä asteella, en tiedä onko se mennyt eteenpäin, että en ota siihen kantaa. Joo, ja kyllähän mutta ihminen lähtökohtaisesti niin kuin näissä meidänkin jutuissa syyt on kunnes toisin todistetaan, ja itse asiassa ollaan naureskeltu. Voidaan siirtyä avoimuudesta tai keskustelukulttuurista vähän, totta kai pidetään sitä edelleen päällä, mutta voidaan puhua esimerkiksi, oletko seurannut Kim Holvialan tapausta ollenkaan? No, en ole nyt ihan viimeisimpiä käänteitä, mutta niin kuin, kyllä nyt jossain määrin on ollut sen niin kuin se, kärryillä. Se oli tosi hauska, kun nyt tätä lockdownia Portugalissa oli jonkun verran purettu, ja tuli tietoon semmoinen, että Kim voitaisiin tuoda Portugalista Suomeen. Hän siis asuu Portugalissa ja on väestörekisteriin kertonut, että missä hän asuu. Ihan tarkan osoitteen mukaan, niin hän oli sitten mennyt poliisilaitokselle, että nyt on tilanne se, että lockdownia on purettu ja viranomaiset voisivat käydä hakemassa hänet Suomeen, että ei hän nyt tietenkään omalla lompakollaan halua vankilaan lentää Suomeen. Niin Suomen viranomaisille oli lähtenyt virka-apupyyntö, että voisivat hakea ihmisen pois kotoansa, ja sitten meni kului se 10 päivää, mikä oli tavallaan siinä kohtaa se virka-apupyynnön käsittelyaika, ja se meni ohitte, ja sitten Kim jäi edelleen Portugaliin, koska suomalaiset ei saanut haettua sitä häntä sieltä vankilaan. No niin. Ja kyseessä on siis meidän edellisten eduskuntavaalien ehokas, joka on syytettynä Tor-verkossa ylläpitämänsä foorumin ylläpidosta. Niin, sehän ei ole syytös, vaan se, että se olisi jotenkin huumekauppaan, niin kuin itse käynyt huumekauppaan, mitä ei ole käynyt siis ilmeisesti. Ainakaan todisteet ei niin kuin tue tätä lainkaan, että
Oli 13 euron edestä Bitcoinin lompakossa. Hän oli ostanut kannabista ja saanut niinku jotakin tukirahaa sinne Bitcoinille. Se 13 euron edestä oli niinku saanut niinku rikoshyötyä. No niin. Mutta joo, siis hänen oikeudenkäynnissä on ollut tosi kummallinen, että häntä syytetään niinku avunannosta moni rikoksiin, missä hän itse asiassa on auttanut ja tukenut tutkintaa ylläpitämällä sitä paikkaa, missä poliisi on voinut hakea tietoa ja koko hänen työnsä tulos on johtanut näihin niin kymmeniin kiinniottoihin ja oikeiden rikollisten tuomioihin. Tämä on niin mun henkilökohtainen mielipide. Joo, en ole hirveästi edes vaivautunut itse asiassa muodostamaan mielipidettä tapauksesta. On vähän ollut silleen, että nyt katsellaan, että niin kuin mulla on aika monissa tilanteissa kuitenkin vähän sekin, että mä vähän mietin, että no, että mä nyt vaan haluan tietää, mitä niin kuin vaikka oikeuslaitostaan tulkitsee ja millä perustein. Ja että vaikka jos mietitään tämmöisiä, niin kuin tämä Räsäsenkin tapaus nyt, että kun on sitten ollut syytettynä kansanryhmää kiihottamista vastaan ja mitä muita siellä niin kuin tämän rikosnimikkeitä ehkä olikin, niin tavallaan, että mä ymmärrän niin kuin tossakin, niin kuin, että niin kuin teki se oikeuslaitos sen päätöksen suuntaan tai toiseen, niin sille on niin kuin laista mun mielestä löydettävissä perusteet. Kyllä. Ja sit mua vaan niin kuin kiinnostaa nähdä, että miten tää tulkitaan. Että se on niin kuin mua, niin kuin, että tää mua, mä sit silleen justiin, tää on just, että mä sanoin tonne noihin esittelyteksteihin, että mä oon enemmän niin kuin nörtti kuin poliitikko, niin tää on ehkä just tää, mitä niin kuin, missä se näkyy sit, että mua kiinnostaa niin kuin nähdä, että miten nää tapahtuu. Ja just tää uteliaisuus tulee tässä näin enemmän kuin sitten se, että niin kuin, että haluaa nähdä näitä ja sit ymmärtää siitä sitä niin kuin kokonaisuutta ja sit niin kuin niihin asioihin mä yleensä niin kuin poliittisestikin vaikka haluan sitten puuttua enemmän, jossa ei ole sit semmoista niin kuin selkeästi niin kuin yhdenmukaista linjaa. Ja tietenkin mulla on oma käsitys siitä, että mikä on vaikka oikeudenmukaista ja mikä on niin kuin, miten asioiden pitäisi olla. Mutta sitten on näitä tapauksia, joista niin kuin sille, että no, en mä oikein tiedä, mitä sanoo, ja sitten haluaa vaan niin kuin nähdä sen tulkinnan ja sitten niin kuin sitä, niin kuin lähteä sitä kautta niin kuin enemmän purkamaan ja perkaamaan, että miten nämä sitten niin kuin käsitellään ja miten nämä tulkitaan, ja onko siinä tulkinnassa sitten niin kuin esimerkiksi epäloogisuuksia, ja miten näitä niin kuin pitäisi sitten lähteä, ja mitä tämä tarkoittaisi niin kuin toisessa tilanteessa, nämä samat perustelut ja nämä samat tulkinnat, niin kuin, että sitä kautta lähtee sitten niin kuin myös miettii sitä, että miten tätä pitäisi muuttaa, jos tätä pitää muuttaa, tätä tilannetta. Aivan. Onko teillä ollut sitten keskustelua niin päihteistä tai kannabiksesta tai tämmöistä asioista niin vihreissä? Kyllä sitä varmaan on jossain sitä keskustelua, mutta mä en ole siis... Näissä vaaleissa ei ole varmaan ollut mitenkään no ei niin. Joo, mutta kyllähän mä tiedän, että sillä on, niin kuin, on aika voimakas se niin kuin, ainakin dekriminalisoinnin puolesta, ja olen niin kuin, nähnyt näitä kannanottoja jonkun verran, mutta... Niin kuin sanottu, että mä en tosiaan niin kuin, muutenkin on ollut aika vähän niin kuin, jaksanut käydä niitä keskusteluita tässä ihan vaan sillä, että mä oon keskittynyt noihin opintoihin ja sitten myös mä oon keskittynyt siellä vihreiden sisällä johonkin keskusteluun, niin se on ollut enemmän semmoista niin kuin, ehkä niin kuin, tukea silleen ehdokkaita, muita ehdokkaita, että miten asioita ajatellaan ja, tai niin kuin, että miten sitä niin kuin, kampanjointia ehkä ajatellaan ja näitä vaalikoneita vaikka miettii ja on sitten ollut niinku kampanja niinku tukiryhmissä sillei vähän semmoisena takapiruna enemmän, että mä oon niinku sitä kautta sit niinku päättänyt lähteä tässä enemmän liikkeelle, että tutustun ja kuuntelen ja katselen, että mitä siellä niinku se meininki on ja katsotaan, jaksanko olla sit myöhemmin aktiivinen vihreä vai jättäydynkö entisestään taustalle, mutta että niinku kyllähän mä oon pirateissakin sama ollut, vaikka niinku kuulosti sitä, että mä menin aivan syvään päätyyn, mutta mullahan oli se tilanne, että mä olin silloin työtä eikä mulla ole parempaa tekemistä, niin mun oli niin kuin tosi helppo niin kuin käyttää aikaa siihen ja niin kuin jutella ihmisten kanssa, tutustua ihmisiin, tutustua siihen niin kuin kuvaan, mikä siellä on. Mutta se oli myös paljon rajatumpi tietenkin, että se oli niin kuin helpompi hallita se koko niin kuin tavallaan keskustelu, iso keskustelu, mitä käydään puolueessa. Mutta joku vihreä, kun se hajautuu niin moneen paikkaan, on tavallaan se puolue, johon niin kuin koko puolue... Niin kuin siihen isoon organisaatioon ei voi liittyä suoraan jäseneksi, vaan se pitää mennä näiden muiden niin kuin järjestöjen kautta. Ja sitten on niitä niin kuin, on paikallisyhdistyksiä, voi olla jopa kaupungin yhdistyksiä tapauksittain. Ja sitten on näitä niin kuin, teemajärjestöjä, kuten on tämä Viite, on tämmöinen teemajärjestö. Ja sitten on naisjärjestöjä ja sitten on niin kuin, kaikkea tätä. Niin sitten mä oon vähän silleen, niin kuin,
Et niinku tähän niinku mä niinku yritän päästä niinku käsiksi koko tähän systeemiin, miten tämä täällä toimii ja että Aivan. mikä sen. Ja tiedätkö, mikä on aika mielenkiintoista? Siis mähän olen tämmöinen tekniikka-ihminen ollut täällä piraattien tekniikan takana. Ja tykännyt just sitä, että miten tekniikka niin kuin tukee sitä meidän toimintaa. Niin kuin just tekee sen, että niin kuin ihmiset Rovaniemeltä ja Helsingistä pystyy tekemään samoja asioita. Ja pystyy käymään sitä vuorovaikutusta. Niin Irkki on nyt vähän pikkuhiljaa jäämässä meillä niin kuin taustalle. Että se on enemmän se siirtynyt niin kuin just Discordiin ja Telegramiin näin niin teknisessä mielessä meidän sisäinen keskustelu. Mutta anyway, pointtina on kuitenkin se, että pirateissa keskustelu on painottunut pikaviestimiin. Mites vihreissä? Onko teillä semmoista niin kuin tavallaan vihreiden sisäistä viestintää niin kuin muiden jyväskyläläisten kanssa tai muiden keskisuomalaisten kanssa tai näin, niin onko teillä semmoisia muuten kuin sähköpostilistoja? Sähköpostilistoja on nähnyt. No, sähköpostilista tietty kaikilla varmasti on olemassa, mutta on niin kuin pikaviestiminen, niin kuin, no, käyttää mielellään WhatsAppia, ja mun mielestä se on kaikista hirveän niin kuin tapa. Niin kuin, se on mulle vaan se, että mä en niin kuin siedä WhatsAppia tämmöiseen niin kuin keskusteluun, että se on ihan ok, jos siellä haluaa ilmoittaa, että hei, niin kuin, sovitaan joku tapaaminen johonkin ja sitten käydään. Että meillä on sitten niin kuin ehkä semmoista tietyllä tapaa enemmän tapaamispainotteista, että on sitten vaikka viikoittain näitä tämmöisiä keskusteluita ja silleen. Myös mitä niin kuin mun mielestä. Niin kuin, muistan, kun omana aikana yritin siellä Piraatessa saada vähän enemmän tämmöistä käyntiin, mutta ne vähän vaikeasti on ehkä lähtenyt siellä käyntiin. Osittain siksi, että siellä sitten noi pikaviestimet toimii niin kuin siihen tiettyyn tarkoituksensa niin hyvin jo, että ei ole välttämättä kaivattu sitä niin kuin just tämmöistä keskustelua, niin kuin, että me ollaan tässä ja jauhetaan näitä. Mutta että se niin kuin ehkä. Niin kuin. No, Uudellamaalla me ollaan yritetty vähän sitä tapaa piraattikonseptia, että niin kuin mentäisi kahvilaan ja pyytäisi ihmisiä tulemaan sinne katsoa meitä ja näin päin pois. Niin ja sitten meillä on tämä vaalitelttahommeli, mikä maanantaisia keskiviikkoisin kello 20 niin on. Että kaikille avoin tämmöinen tilaisuus, missä nyt on ollut enimmäkseen ehokkaita ja meidän puolueaktiiveja puhumassa keskenään. Mutta joo, toki ehkä just se, että niin kuin, vaikka niin kuin paikallisesti silloin, kun Piraateissa hommia tehtiin täällä Keski-Suomessa, niin mehän tehtiin kyllä tosi paljon sitä, että me nähtiin aina livenä, että keräännyttiin jonnekin ja tehtiin, että tietty niin kuin paikallistoiminta toimii noin. Et sitten niin kuin just tämmöinen vähän laajempi, niin kuin, että tietty on sitten noin niin kuin Facebook-ryhmät, mutta niin kuin mä oon vähän niin kuin, ne on Facebook-ryhmiä, ei niissä niin kuin mitään ihan älytöntä tapahdu. Siellä joku kertoo jonkun asian tai joku tulee kysymään jonkun asian ja sitten se on niin kuin silleen näin. Että ei mitään semmoista kovin, että on tavallaan. Se on vähän semmoinen, että kun samaan aikaan tuntuu siltä, että tämä on tosi hajautettu silleen, että tässä on jotain tavallaan ihan hirveän hyvää, että jokaisella on vähän semmoista omaa soppinsa siellä, missä voi tehdä, ja se on aika vapaat kädet ja tavallaan sitä hajautettua valtaa. Mutta sitten on olemassa tämä kuitenkin se iso vihreät, ja sitten on se jossain, se tapahtuu. Siellä tapahtuu jossain jotain, mä en tiedä täysin missä se tapahtuu. Joo, tavallaan se. niin se on vähän sitten silleen, että kyllä mun pitäisi tietää jo vähän paremmin, mutta en mä vieläkään ole ihan kärryillä. Mä oon yrittänyt kysyä ihmisiltä ja nekään ei osaa oikein sanoa mitään. Että niinku, tavallaan, se, et. Tavallaan se pienen puolueen yhteisöllisyys on oikeasti semmoinen rikkaus. On, siis mun mielestä se on. Ja niinku, se oli aina semmoinen, että mä pidin siitä, että niinku, totta kai mä tykkäsin kyllä siitä, että oli niinku, ne paikallisjärjestöt, jotka pystyivät tekemään sitten niinku, omia hommia ja tästä on käyty keskustelua, että miten niitä kannattaa olla, mutta että. En mä tiedä, niin kuin se oli siis, niin kuin, olihan sen ihan älytöntä, että niin kuin mäkin pystyn silloin, kun olen niin kuin puheenjohtajana ollut Piraateissa, niin mä oon niin kuin pystynyt tuntemaan jonkun, niin kuin, jos oli vaikka ehdokkaita jossain vaaleissa, joku 130 oli ehkä tai jotain tätä luokkaa. Ja mä oon niin kuin tavannut niistä ja jutellut niistä niin kuin ainakin 110 kanssa ja tiedän nimeltä, tunnen ja silleen, niin kuin, tavallaan, niin kuin, niin onhan se nyt aika niin kuin eri meininki. Ja totta kai siinä saa vähän erinäköistä aikaa, ja kun sä tunnet tosi hyvin sit niitä ihmisiä, ketä siellä on, niin tietää tavallaan sen potentiaali, mitä kaikkea täällä voi tehdä, jos niinku saa tietyt ihmiset niinku samaan paikkaan ja yhdistettyä silleen, että niinku mitä saadaan aikaiseksi sitten. Mutta et sitten tuommoisessa, niinku, että se on vähän tuommoista. Jollain tapaa sitten kuitenkin jännästi, että jos vaikka Piraateissa puhutaan tosi paljon tai niinku ihaillaan tämmöistä niinku tosi itsenäistä mahdollisuutta toimia ja niin kuin, että ei pidä olla joku iso, joka tulee sanomaan, että et saa tehdä niin kuin, tätähän siihen. Tämähän mun mielestä tosi hyvin toimi, vaikka niin kuin siitä sai aina kritiikkiä, että ikinä et saa tehdä mitään kuin vaan sen,
tiedä, mutta tämä on ehkä asenne, ihmisasenne kysymys sitten, mutta se, että kun tuntuu, että täällä ei sitten niinku ehkä helposti oikein olekaan muuta kuin se, että niinku kaikki vähän itsenäisesti puuhastelee. Et sit sitä, niinku, se voi olla tämä aika, musta sitäkin vaikuttaa niin paljon, että kun tämä on ollut kaikki korona-aikana tälleen etänä, että se on ollut vaikeampi sitten, että mä oon silleen vähän jäävi sanomaan, että niinku mä väitän, että kyllä se voi olla ihan erilaista sitten, niinku, kun niin, pääsee näkemään ihmisiä. Jos palataan vähän siihen ihan alkuun, siihen, kun tuli koronapuheeksi, niin sä oot ollut opiskelija sekä ennen korona-aikaa että korona-aikana, niin onko sulla jotain semmoista niinku, kokemusta, minkä sä haluat jakaa tavallaan tähän niinku etäopiskeluun ja semmoiseen itseohjautuvuuteen tai tämmöiseen liittyen? Tavallaan niinku, nyt en puhu niinku poliitikolle sinulle, vaan ihan niinku ihmiselle, joka opiskelee yliopistossa. No tää on mulla on toisille ehkä vähän helpottaa niinku paremmat eväät lähteä tähän niinku etäajan opiskeluun, koska ennen kuin mä lähdin yliopistoon, niin mä olin itsenäisesti opiskellut tosi paljon, ja mä olin kiinnostunut katsoa luontoa ja niin kuin muita niin kuin netin läpi paljon, mutta tietty siinä oli vähän ehkä paljonkin eri fiilis sitten, kun sä teet sitä silleen sattumanvaraisesti ja oman mielen mukaan, mutta että ehkä se niin kuin, kyllä ne rutiinit siinä vaan on auttanut, vaikka itsekin on silleen, että niin kuin ei se, mitä se nyt hyödyttää rutiineja pitää yllä, mutta kyllä mulla niin kuin auttoi se, että kun mä sen koiran kun hommasin tai koira saapui meille, niin kyllä se vaikutti mulla ihan sikaa paljon, että mä kävin joka aamu ennen luentoa lenkillä. Mä oon ensinnäkin hereillä, niin mulla on kerännyt ehkä tulla nälkää, mä oon jopa saanut sen aamupalan syötyä, kun mä oon tosi huono aamupalan syöjä ja niin kuin tämmöistä. Että niin kuin se, että se niin kuin päivässä pysyy niitä asioita, niin kuin muutakin, että se ei kaikki, niin kuin, se on niin hirveän helppo, niin kuin, että on semmoinen niin päiväni niin murmelina, että, se, että niin mitään ei tapahdu koskaan. Koko aika kaikki näyttää samalta, kaikki tuntuu samalta, kaikki mössöytyy yhdeksi. Niin se, että siihen tulee sitä semmoista, niin kuin, että sekä sitä rutiinia, että niin kuin, onkin semmoista hyvää päiväni niin murmelina, mutta sitten sitä, millä sä rikot sitä vähän. Että, niin kuin, että muuten niin kuin oikeasti silleen tulee vähän semmoinen tylsä mielisyys. Mutta tämä on varmasti ihmiset vähän on varmasti erilaisia. No sitten katso, ajattelen sitä, että nämä parin vuoden korona-ajan opiskelukokemusta, niin onko ne sitten näkynyt sulla kampanjoon, niin oletko tehnyt kampanjaa ja onko näkynyt tässä niin tavallaan median vaalipaneelihommissa ja tämmöisissä niin tämä etäkokousrutiini? No, olen tehnyt aika vähän vaalikampanjaa, jos lähdetään siitä, mutta kyllä minä jonkun verran olen yrittänyt. Niin kuin sanoin, että kun nämä siirtyi nämä vaan, että tämä oli mulle hyvä, että mä ehkä kerkeänkin tehdään jotain kampanjaa paremmin. Ja mutta jotain ehkä, niin kuin, että tietenkin niin kuin asiat menee tuonne niin nettiin, niin mä kattelin joitain vaalipaneeleita tuossa aikaisemmin, niin niissä oli ihan selkeästi enemmän osallistujia kuin heti, kun tuli hyvät kelit. Että se kyllä niin kuin vaikuttaa aika paljon, että kuinka paljon haluaa ihmiset enää sitten kuunnella tuolla netissä ja katsoa näitä juttuja niin kuin myöhemminkään. Mutta että ehkä niissä on vähän sitten se, että musta tuntuu jonkun verran siltä, että puolueet on nyt enemmän sisäänpäin tänä aikana, ja että tehdään, että on niin kuin niitä paneelejakin on, niin kuin, että totta kai kaikenlaisia paneeleja on, ja siellä niin kuin ihmiset juttelee keskenään, mutta sitten on niin kuin koko aika enemmän musta tuntuu semmoista, että puolueet tekee jotain omia tapahtumiaan, ja niin kuin paljon vähemmän tehdään sitä niin kuin puolueiden, että niin kuin puolueet voisi yhdessäkin vähän miettiä, että mitä täällä tekisi ja miten näitä niin kuin, miten saisi ihmiset kiinnostua ja katsomaan asioita. Totta kai sä saat aina ne samat naamat, jotka on niin kuin kiinnostunut niin kuin näkemään sen sun oman ehdokkaan, tai että sä oot ollut sitä itse järjestämässä ja muuta, mutta niin kuin, niin, mitä varten näitä tehdään? Niin kuin, eikö näitä pitäisi tehdä sitä varten, että ollaan niin kuin ihmisten kanssa tekemisissä, eikä sitä varten, että niin kuin saadaan nyt keskenämme vaan nyökytellä toisillemme, että hyvä juttu. Joo, ja kun, ajatellaan sitä, että sullahan nyt on ollut nyt, niin kuin, oletko viime eurovaaleissa nyt eholla? Kahdet eurovaalit? Sitten, en ollut viime eurovaaleissa. Okei, yhdet eurovaalit, sitten taitaa olla kahdet eduskuntavaalit, ja sitten onko nämä nyt kolmannet kuntavaalit sulla? No kun mä just rupesin miettimään eilenkin, kysyttiin, että monennet, kun kuntavaalit nämä on. Mun mielestä nämä on kyllä mullekin vasta toiset. Se voi olla.
Se voi olla, mutta anyway, aikaisemmissa vaaleissa, niin se on, mä oon ihailen seurannut sitä, että miten Jyväskylässä on tehty just se, että otetaan banneri käteen ja lähdetään torille. Mm. Lähdetään torille vähän moikkaamaan ihmisiä ja käymään sitä vuoropuhelua. Kuullaan sitä, että mitä niin kuin ne muut ihmiset puhuu kuin ne meidän omat ihmiset. Mm. Niin sitä ei mun mielestä ole näissä vaaleissa juurikaan ollut. Niin, että sitä on vähän vaikea niin kuin tehdä, tai just, että koska et voi mennä tuonne kadulle, vaikka varmasti niin kuin, nyt kun ne, nimenomaan kun siirtyneet vaalit, tulee kesä ja niin kuin, ihmiset on entistä enemmän rokotettuja ja tartunnat on laskenut, niin ihan varmasti niin kuin, ihmisiä tulee menee tuonne noin. Mutta siinä vaiheessa musta tuntuu, että se vuoropuhelu ei ehkä ole, niin kuin, että siinä vaiheessa on vaan vähän semmoisessa tyrkytetään vaan, mikä on myöskin niin kuin, totta kai siellä aina, kun ihmiset menee kampanjoimaan, niin tyrkyttää itseensä siellä eteenpäin. Mm. Mutta että niin kuin, et mun mielestä siinä on, niin kuin, että mun mielestä tässä on niin kuin puolueet niin kuin ihan itse moannut tämän, että ei ole tehty semmoisia niin kuin laajempia yhteistyöjuttuja. Et siinä on niin kuin luotettu siihen, että ne muut järjestöt, jotka järjestää vaalipaneeleita ja tapahtumia, on ne, jotka hoitaa niin kuin tätä puolta. Mutta mikä mun mielestä on tavallaan niin kuin aikaan se on ihan ymmärrettävää, mutta sitten se, että se on jätetty täysin siihen, niin mun mielestä niin kun tämmöisenä aikana niin kun puolueet olisi voinut ottaa vähän aktiivisemmin tämmöisessä niin kun jotenkin roolia siinä, että miten tämä toimii, mutta siis tuolla on tavalla tavoittaa tavallaan jo valmiiksi aktiiviset ihmiset, ne, jotka, niin, jotka on tavallaan jo valinneet, tai sitten mä voisin kuvitella, että näissä tapahtumissa niin on aika vähän sitä liikkuvaa äänestäjämassaa tai nukkuvaa äänestäjämassaa. Et mulla on aika niinku, voi sanoa, että aika pahakin pelko sitten, että meillä on tulossa nyt vaalit, missä äänestysprosentti on aivan historiallisen alhainen. Kyllä tämä on tosi vaikea sanoa, kun se voi olla, että tulee tosi matala äänestysprosentti, mutta sitten jos taas niin kuin tässä kerkeä käynnistyä semmoinen kunnon vaali hyvä pöhinä ja niin kuin ihmiset uskaltaa lähteä äänestämään ja on saaneet rokotteita ja äänestys järjestetään siten, että se on turvallista ja niin kuin ei tarvitse pelätä sitä, että niin kuin siellä sairastuu sitten vakavasti, niin voi olla, että onkin aika isokin äänestysprosentti, tai sitten se voi olla tosi matala, ja sitten se voi olla just silleen, että tosi pienillä äänimäärillä voi tulla ihan älyttömiä heilahuksia niin kuin kunnanvaltuustoissa ja kaupunginvaltuustoissa, mutta niin kuin, että nämä on niin kuin vaalit, joita on niin kuin kaikista vaikein ennakoida, että mitä sieltä loppupelissä tulee. Minkälaisista äänimääristä puhutaan Jyväskylässä? No siis suurimmat äänimäärät on, niin kuin liikkuu jossain tuhansissa, mutta niin kuin suurin osa saa semmoista, niin kuin, ne jotka pääsee vaikka varavaltuutetuksi tai valtuutetuksi, niin se on siellä niin kuin 120-250, niin sillä pääsee niin kuin yleensä vähintään varavaltuutetuksi jo monessa tapauksessa valtuutetuksi. Sehän on kuitenkin siis semmoinen parisataa ihmistä on semmoinen väkimäärä, että niin kuin normaaliolosuhteessa sen olisi ehtinyt periaatteessa niin kuin tavata. Niin, kyllä, siis joo. Vaalitilaisuuksissa. Mutta näissä vaaleissahan, niin onko sulla mitään mielikuvaa, että kuinka monta äänestäjää sinä olet ehtinyt tavata? Ei mitään käsitystä. Niin kuin, että, siis, niin kuin, että mä niin kuin yhdessä illanvietossa, niin kuin silleen just yksi kaveri sanoi mulle, että jos mä pystyn vakuuttamaan hänet niin kuin siitä, että niin kuin minkä takia mua pitäisi äänestää, niin sitten se kertoo mulle kavereilleen kanssa siitä. Mutta sitten kun mä vaan silleen, niin kuin, että en mä tiedä, on ollut tosi vaikea, siis tosi vaikea suhtautua näihin vaaleihin, asennoitua näihin vaaleihin, ja että niin kuin, että Jyväskylässäkin niin kuin mä haluan olla tekemässä niin kuin Jyväskylän eteen asioita, ja mä rakastan sitä tarkastuslautakunnan hommaa, koska siellä on päässyt niin kuin näkemään, että niin kuin asiat oikeasti hoituu niin kuin niiden pitää hoitua, ja että niin kuin ne päätökset, mitä tehdään, niin ne oikeasti toteutuu. Mä oon pitänyt siitä työstä ihan sikkaa paljon. Mutta sitten kun miettii siinä Jyväskylässä, että, niin kuin, että okei, no minkälaista politiikkaa täällä pitäisi ajaa, niin kuin, että missä tulee sitten niin kuin oikeasti se politiikka mukaan, niin täällä on mun mielestä tehdä niin kuin asioita tälläkin hetkellä jo tosi hyvin. Niin kuin, että on niin paljon helpompi mennä vaaleihin, kun silleen, että hei, tämä on ihan sontaa, että nyt tehdään paremmin, että me tarvitaan oikeasti tämmöistä. Mutta kun kaikki on samaa mieltä näistä, ja sitten niitä tapahtuu ja tehdään, mikä pystytään, ja että se on yllättävän pienissä asioissa tavallaan ne jutut, että se on jopa hämmentävää, miten jotenkin samaa mieltä, vaikka kyllähän äänestyksessä menee ja erilaisissa asioissa jakautuu, mutta ne on yleensä jotenkin semmoisia, siis
varmaan niin kuin siis suurin tunteita herättänyt asia täälläkin on ollut se, että onko Matti Nykäsen patsas missä ja minkälainen. Niin kuin, eihän tuolla ole niin kuin tavallaan mitään niin kuin merkitystä sen niin kuin kaupungin toiminnan kannalta. Ja tämä on se, mikä niin kuin, mistä löytyy ne suurimmat niin kuin näkemyserot suurin piirtein. Okay. Niin onhan se vähän niin kuin näennäistä niin kuin koko, niin kuin, mut onks nyt sulla, kun mietin. Mutta mut onks sulla joku juttu, mihin sä kaipaisit muutosta Jyväskylässä? No kun se on just semmoista ehkä kokonaisuudesta. Nyt kun tämä on tämä, kun sote-uudistus, kun se ehkä nytten tulee ja sote-hommat menee, niin kyllä mä niinku, ehkä mulla on niinku just on se noin niinku koulussa jaksamisen asiat ja niinku kouluhyvinvointi, koululaisten hyvinvointi, ihan sieltä varhaiskasvatuksesta myös tuonne niinku lukiokoulutukseen, mikä on vielä sitten kunnilla ja ammattikoulut ja näin päin pois. Mun mielestä siellä on niin kuin selkeästi sekä koululaisten että opettajien jaksamiseen, niin kuin varsinkin tämmöisen ajan jälkeen, mun mielestä se on niin kuin ihan ehdotonta niin kuin panostaa siihen, ja se on niin kuin Jyväskylässä ollut aikaisemmin vähän retuperällä, ja sitä on niin kuin just saatu aina paikattua riittävissä määrin, ja ollaan saatu myös niin kuin joskus avilta muistaakseni niin kuin huomautuksia, että ei nyt ole niin kuin pitäisi nämä asiat, mutta tota, anteeksi, mitkä asiat ei ole? Siis koulupsykologeja esimerkiksi ei ole ollut tarpeeksi. Joo, joo. Meni hutiin. Joo, ei me ollaan juteltu tässä kohta tuntia varten, niin ihan ymmärrettävä, että vähän niin kuin huomio karkaa. Että joo, mutta siis tosiaan niin kuin semmoiseen niin kuin hyvinvointiasioihin, mitkä jää kunnalle, niin niihin mä haluaisin, niin kuin, että puututaan tai niistä pidetään huolta. Ja niin kuin kun on puhuttu tosi paljon tästä eläkepommista ja siitä, että miten tulee olemaan kohta tosi paljon niin kuin eläkeläisiä, jotka tarvitsee enemmän tukea ja apua, niin kyllä musta tuntuu, että tässä on niin kuin se tavallaan riski ja semmoinen pommi siellä niin sanotusti on suurentunut nyt tämän koronan aikana, koska siis vanhusten hyvinvointi on kyllä niin kuin laskenut ihan älyttömän paljon pelkästään jo siitä, että on niin kuin joutunut olemaan enemmän yksin. Se liikkuminen on entistäkin vähäisempää, niin kyllä siellä niin kuin ne varsinkin joilla on ollut jo jonkunlaisia perussairauksia tai vaikeuksia liikkua, niin ne on niin kuin mennyt tosi rajusti alaspäin. Ja se yksinäisyys jo pelkästään tekee sitä, että niin kuin on mieliala heikompi ja muuta. Niin kuin täällä noin sellaisia asioita, mihin mun mielestä niin kuin nyt on ihan niin kuin ehdotonta puuttua. Ja jos ei niihin niin kuin nyt sitten anneta tarpeeksi resursseja ja ihmiset ei, niin kuin, että musta tuntuu, että se ei edes niin kuin ole pelkästään siitä, että kaupunki laittaa niitä resursseja, vaan musta tuntuu, että me tarvitaan yhä enemmän niin kuin kolmannen sektorin niin kuin apua ja tukea, että se yhteistyö pitää toimia ja se koordinaatio pitää toimia niin kuin eri toimijoiden välillä. Puhutaan sitten niin kuin kolmannesta sektorista, yksityisestä sektorista tai julkisesta, niin kuin tämä kaikki niin kuin nyt ei niin kuin mun mielestä tässä kiukuttaa, surettaa se keskustelu, kun puhutaan, että joko koko ajan halutaan, ihmiset haluaa, että pitää yksityistää kaikki, tai sitten, että mitään ei saa yksityistää. Ja sitten ei mietitä sitä, että no, täällä on nämä ihmiset, jotka tarvitsevat niitä palveluita ja apua ja tukea. Eikö se ole se ensisijainen asia, ja meidän pitää päättäjinä miettiä se, että miten se hoituu sitten oikeasti ilman sitä, että siinä on se semmoinen ideologinen pakko, että ei kun kaikki julkisesti, ei kun niin paljon yksityisesti kuin vaan mahdollista, ja niin jälkimmäistä niin puheenvuoroa aika vähän edes kuulee. Mutta ja hei, tiedätkö mä rupesin miettimään sitä, että siis Jyväskylähän on ihana kaupunki, niin onko sulla jotakin, siis näin niin semmosia oikein semmosia lempipaikkoja Jyväskylässä, onko sulla semmosia paikkoja Jyväskylässä, mitkä on ollut sulle tosi tärkeitä, ja mistä on pietty Jyväskylässä hyvää huolta, ja sitten niin ehkä vähän semmoisena asensiltana, että miten siellä on hoidettu niin viheralueita ja tämmöisiä luontoa. Joo, no luonto tietenkin, siis mä nimenomaan rakastan luontoa kyllä niin paljon, että tämä on ollut silleen hirveän kiva, että tämä on aika luonnonläheinen. Ja itse asiassa niin yksi mun suosikkipaikka itse asiassa on tuo niin Seminaarinmäen kampus, asun ihan siinä vieressäkin, mutta se alue on tosi kaunis ja se on mun mielestä pääsemässä, tai se on valittu ehdokkaaksi johonkin tämmöiseen niin kuin Euroopan kulttuurihistoriassa perinnölliseen johonkin joku hieno suoja sille olisi tulossa, mutta ja niin kuin en ihmettele, se on tosi kaunis alue, ja siitä pidän.
Viheralueesta on niin kuin, no vähän taas silleen vaihtelevasti, että niin kuin joskus on vähän semmoisia kyseenalaisia kaavoitusasioita, että miten niin kuin asioita halutaan tehdä ja minkälaista metsäaluetta vaikka ollaan tuhoamassa sitten niin kuin jonkun tietää, että on ollut esimerkiksi semmoista niin kuin harvinaistyyppi, niin kuin täällä Keski-Suomessa varsinkin niin kuin harvinaisempaa lehtometsää on saatettu niin kuin kaataa tai ainakin meinannut kaatua ennen kuin on huomautettu, että ehkä ei. Ja sitten on tämmöinen tuulivoimapuisto, niin mikä tämä on ihanaa silleen, että, just, että vihreät saa tietenkin siitä hirveästi sontaa, että on niin kuin, että ajaa nyt tuossa tämmöinen tuulivoimapuisto tulossa, mutta sitten se on tulossa semmoisella alueella, joka on niin kuin, hyvin harvinainen, semmoinen tosi niin kuin hiljaisen luontoalueen aluetta, ja sitten se niin kuin rikkoisi tavallaan sitä maisemaa täysin, ja niin kuin sitä, et sitä ei voi sitten palauttaa, niin kuin, että se voi äänimaisemaa palauttaa jotenkin tai kompensoida, että Niin. jossain muualla on hiljaisempaa, että se on vähän silleen, niin, mutta että niinku, kyllä näistä niinku joutuu tämmöistä niinku luontoarvoasioista käymään koko aika semmoista aikamoista vääntöä ja sitten se, että millä tavoin niitä sit mietitään missäkin tilanteessa, että kyllä sitä niinku saisi, että mun mielestä se on niinku noussut koko aika paremmin niinku nyt esiin ja mun mielestä on tavallaan huvittavaa se, että sit siinä vaiheessa, kun puhutaan tuulivoimapuistoista, niin sitten yhtäkkiä niinku huomaa, että kyllä on niinku ihan joka ikinen valtuutettu onkin tosi vihreä sitten, että siellä puolustetaan sitä metsää, mikä on tosi kiva nähdä, että, niinku, Aivan. että kyllä sitä sitten niinku on ja se on mun mielestä siitäkin alkaa olla koko ajan niinku parempi yhteisymmärrys ja tämähän oli semmoinen, mikä Kuntaliiton kuntalaiskyselyssä niinku ne on tehnyt semmoisia säännöllisesti, että niin kuin mitkä on niin kuin kuntalaisille tärkeitä asioita, niin koronavuosi nosti silleen, lähiluonnon kolmanneksi tärkeimmäksi asiaksi, mitä Okei. niin kuin on. Ja varsin, niin mun mielestä se oli niin kuin ihan maanlaajuisesti oli näin, nämä tulokset, mutta Jyväskylässä ainakin. Ja se niin kuin näkyy silleen, sen huomaa heti valtuustossakin, että niin kuin on selkeästi niin kuin ymmärretään sen niin kuin viherrakentamisen päälle ja niin kuin se, että luonnon monimuotoisuutta ja sitä ulkoilumahdollisuuksia. Niin. Okei. Mulla on nimittäin itse asiassa nyt rupesin miettimään, minkälaisen Jyväskylän minä niin kuin hahmotan omassa mielessäni, niin, mulla tulee mieleen lähinnä niin semmoinen niin isojen valtateiden arkkitehtuuri ja sillat ja tämmöiset, että niin tämmöinen betonirakentaminen tulee mulla niin ensimmäisenä mieleen. Ja sitten just se, että kun Jyväskylä on niin valtateiden risteyksessä, että sitä pääsee Kuopion suuntaan, Tampereen suuntaan, Oulun suuntaan, Helsingin suuntaan pääsee, että niin tavallaan jotenkin mun mielessä niin kuin Jyväskylä ei ole erityisen niin kuin luontoarvojen suhteen niin kuin painottunut kaupunki, vaan enemmänkin niin kuin just semmoisen niin kuin rakentamisen ja tämmöisen arkkitehtuurin ja tämmöisen tekniikan tulevaisuuden ja jonkun tyyliin Nesterallin Niin. tämmöisen Joo, kaupunki. siis se, toi on ihan hyvä huomio, siis, niin kuin, että se luonnonläheisyys tulee täällä kyllä ihan sitten heti, kun täällä yhtään asuu, niin sen huomaa, että mutta kun nyt kun puhut, niin kyllähän tuolla on siis semmoista kunnot niin kuin moottoritiehelvetit suurin piirtein, että ne on melkoisia viritelmiä tuolla ja kyllähän niihin on nyt ilmeisesti tulossa jonkunlaista remonttia, että ne olisi vähän silleen selkeämpiä, mutta se hauskahan on kanssa, että, niin kun justiin, että varsinkin kun etelästä päin tulee Jyväskylään niin kun sitä nelostietä, niin siinä on, siis sitä on suunniteltu Lutakon rantaa siten, että siinä on tosi isoja, tosi korkeita taloja ja se niin kun nimenomaan kun sä tuut sieltä, niin että Jyväskylä näyttää isolta kaupungilta. Ja että, niin kun, tämä on se niin kun, tavallaan, mitä on niin kun, haettu ja tavoitellaan semmoista, että niin kun, tämä näyttää isolta, mutta sitten se on vähän niin kuin, olikohan se mun mies vai kuka sitä sanoo, kun sanoi, että tuo on vähän kuin semmoinen, tiedätkö, semmoinen pahvikulissi, että sitten siellä takana niin kuin näkyy, että se on vaan semmoinen pieni kylä ja luontoa ja metsää vaan joka paikassa. Ja niinhän se vähän on, Niin ja mutta itse että asiassa siinä on sitten kun siellä on se yksi tämmöinen hypermarkettialue, mikä on missä on just isoa citymarkettia ja isoja kauppoja, siinä automarketteja siinä yhdellä pienellä alueella, niin jotenkin tuntuu, että siis kun mä oon käynyt siellä, niin mulla on ollut semmoinen olo, että kun mä oon ollut Tikkakoskella armeijassa joskus ja on ajanut rekkaa siellä, siis täysperävaunua pitkin ympäri Jyväskylää, niin on miettinyt, että onko siellä oikeasti edes asukkaita niin kuin näin isolle kauppapinta-alalle.
Joo, ja siis puhut varmaan tosiaan Seppälän teollisuusalueesta, niin siellähän se on tosiaan semmoinen, sekin on nyt rakennettu, että siellä on semmoinen kiva iso ostoskeskus Seppä. Sitten se on niin kuin oma juttusa, mutta se on niin kuin silleen, että siellä on tosi paljon kaikkia halleja ja muuta, että kun se on niin kuin teollisuusaluetta, että siihen on niin kuin jonkun verran ruvettu rakentaa enemmänkin asutusta myös sinne alueelle, mutta se on vähän ehkä, että täällä on kyllä niin kuin jotenkin tämmöiset niin kuin automarkettialueet ja sitten on niin kuin ne asutusalueet. Ja mikä tässä on niin kuin huvittavaa silleen monessa tapauksessa on se, että keskustastakin mieluummin lähdetään käymään autolla automarketissa niin kuin siellä vähän etäämmällä kuin sitten, että niin kuin pysyttäisiin täällä keskustassa. Että se on vähän Joo. silleen, mutta se ei ole, on siinä tietty kaupunkisuunnittelun ongelmaa jotain, mutta on siinä myös sitä, että niin kuin miten yritykset itse niin kuin näkee kannattavana minkäkinlaista yritystä pitää missäkin. Niin. Joo. Tuossa itse asiassa juuri tuli yksi katsojakommentti tuossa, että Jyväskylässä olisi Suomen kallein joukkoliikenteen kertamaksu. En osaa tuhota kantaa, mutta sä On ainakin varmaan osaat. ollut. On Joo. ainakin ollut. En ole varma, onko se niin kuin saatu siitä puotettua. Se jossain vaiheessa oli vissiin 3 euroa ja nyt se mun mielestä on joku 2,60. Mutta niin kuin, joo, täällä on ollut tosi kallis toi joukkoliikenne ylipäätään. Siihen on niin kuin viimein ruvettu saamaan vähän jotain tolkkua myös niin kuin näiden niin kuin, kertalippujen suhteen, mutta myös sitten nämä kuukausimaksulliset tai ne semmoiset, että voit ladata tietyn verran rahaa sinne, että minkä verran se sitten vie se yksittäisinä, mutta toi oli niin kuin ihme, siis toi oli kans semmosia, mitä niin kuin monta vuotta sai tapella, että asiat menee järkeväksi, että oli vaikka mahdollista ostaa, tai että oli kalliimpaa maksaa mobiililippuna kuin mitä sitten, että käteisenä, tai jopa se, että sä saisit laskulla sen niin kuin kertalipun Anteeksi. hinnan. Kyllä, Minä sitä olisi vuonna. 3-4 vuotta sitten viimeksi Okei. ainakin. Niin kuin siis niin, että oli ihan täysin järjetöntä, että miten te onnistuitte niin kuin tämmöisessä. Ei mitään niin kuin pointtia. Ja sitten justiin nuo reitit on ollut vähän kanssa semmoisia niin kuin kyseenalaisia, ja niitä koko aika säädetään ja sählätään. Mutta kun Jyväskylä on just silleen, niin kuin se on hankala, tämä on hankalan kokoinen kaupunki. Täällä on sen mitä reilu 140 000 asukasta muistaakseni, mutta kun tämä alue on ihan niin kuin hillittömän iso kuitenkin, että miten täällä sit niin kuin, että sit kuinka paljon täällä niin kuin saa käyttäjiä ylipäätään joukkoliikenteelle, ja sitten kun ne matkat on niin pitkiä, että sitten vaikka sulla menisi bussi, pääsisit niin kuin kotiovelta määränpäähän, niin kuin sit se voi kuitenkin kestää niin kuin tunnin sillä bussilla, minkä sä ajat sitten niin kuin autolla 10 minuutissa tai jopa alle. Ja niin kuin Aivan. mulla on ollut tilanteita, että mä pääsen niin kuin polkupyörällä nopeammin määränpäähän, vaikka mulla olisi niin kuin se bussi aika lähellä siinä, koska ne Niin, reitit niin. menee sitten niin kuin miten sattuu. Niin tämä on hankala alue. Mä ymmärrän, että tässä on niin kuin suuria ongelmia sille, että tämä ei ole silleen, niin kuin, että tämä ei ole helposti ratkaistavissa, koska väestöpohjaa ei ole ihan tarpeeksi paljon, sitä niin kuin tiheyttä ei ole tarpeeksi paljon, mutta että Ja sitten kun niin kuin. se sitten sitten kun siinä on sitten kun se on se, että kun se on rakennettu, niin onko se kanssa seitsemän Keski-Suomen kukkulaa tai vaaraa tai mitä siellä nyt onkaan, ja sitten semmoisen Jyväsjärvi, mikä on keskellä, että tavallaan niin se oikeasti se kaupungin osien välinen etäisyys on aika valtaisa, ja sitten taas toisaalta kaupungin osat itsessään niin on just niin tosi pientalopainotteista, että siinä on niin yhdessä kaupungin osassa tosi vähän väkeä, niin tavallaan niin se, että miten sen joukkoliikenteen saa toimimaan niin, että vaikka johonkin bussiin on riittävästi väkeä, että sitä bussilinjaa kannattaa ajaa. Että onko se ollut puhetta vaikka pienemmistä busseista tai jostain sähkö tämmöisistä sähkökäyttöisistä jostakin kiskobusseista tai vastaavista? No ei ole silleen kovin vakavissa ollut tuommoista niinku keskustelua, mutta kyllä niinkun, siitä on just vähän aikaa sitten julkaistu joku suunnitelma, jota saa kommentoida tuosta niinku niistä linjastoista, että miten niitä ruvettaisiin niinku muuttaa, mutta niinku, miten tutustua siihen ajan kanssa ja niinku ehkä kerkeen kommentoida sitä, ehkä en. Mutta että siitä on mun mielestä ollut tosi hyviä ajatuksia siis siitä, että niinku, että esimerkiksi on siis yksi isompia niinku asutusalueita tuossa niin Jyväsjärven toisella puolella, toi Kuokkala, niin siellähän kuitenkin asuu yli 20 000 ihmistä. Että se nyt niin kuin olisi niin kuin tavallaan oma pieni kaupunkinsa. Niin siellä niin kuin voisi olla jotain niin kuin omia tietysti, niin kuin linjoja, jotka niin kuin
yhdistää sitten sen niin kuin siihen tavallaan niin sanottu niin kuin runkolinjastoon sitten, ja niin kuin sitä kautta pääsisi vähän helpommin, että niin kuin olisi sitten niin kuin joustavammin sitä niin kuin pääsee kulkea siellä esimerkiksi. Ja sitten niin kuin tietysti tästä tiiviimmästä asuntorakentamista on puhuttu muutenkin, että keskustaan lisätään asuntoja, ja tuohon on tullut niin kuin munkin naapuriin kasvanut ihan hirveästi, niin kuin, kun tulee joku sieni ja sateella näitä taloja, ja on sitten toi isompi niin kuin niin kutsuttu Kankaan alue, tai se on Kangas on sen alueen nimi, niin sinne on rakentunut tosi paljon kanssa, ja se on niin kuin aika lähellä sitten niin kuin keskustaa, niin se, että ehkä tätä, niin kuin tämä tiiviimpi rakentaminen tulee ehkä auttaa siihen, että miten niin kuin näitä linjastoja saadaan toimimaan ja miten nämä hoituu, että on tietty niin kuin, musta on kiva nähdä, että ne koko ajan niin kuin yrittää tehdä tälle asialle jotain, mutta mä niin kuin, siis vaikka itsekin niin kuin tekee mieli aina valittaa vaan näistä asioista, niin kyllä mä myöskin ymmärrän, että tämä ei ole helppo kaupunki niin kuin, että, niin kuin saamaan tätä niin kuin hoitoa. Että kyllä ei, niin kuin, jos mulla olisi joku täydellinen ratkaisu, niin mä kertoisin sen kyllä heti, mutta ei ole. Niin, niin ja sitten onhan siellä myös sekin, että siis näissä nukkumalähiöissä on aika vähän palveluita. Niin kuin se just, että nämä alkaa vähän, niin kuin, sit justiin tässä se haaste on tietty, että miten niin kuin tietyt lähiöt pysyy silleen elinvoimaisena ja niissä niin kuin pysyy tietyt palvelut ja se myös silleen, ei pelkästään se, että mitä niin kuin kunta sinne tai kaupunki pitää se, että onko siellä lähikirjastoja, onko siellä kouluja ja tämmöisiä, mutta jos sieltä puuttuu kauppa, niin kyllä se vaan vaikuttaa aika paljon siihen, että niin kuin millaiseksi se niin kuin muuttuu tai kuinka paljon sinne vaikka sitten uusia asukkaita tulee. Kyllä. Mutta hei, tiedätkö, meillä alkaa olla pikkuhiljaa aika silleen, me ollaan puhuttu tässä kohta 1,5 tuntia ja se alussa mainittiin, että niinkö mä oon pyytänyt niinkö vähän pohtimaan sitä, että mitkä ihmiset tai mitkä tahot tai semmoisia, joita sä haluat kiittää. Mä oon halunnut kiittämisen kulttuuria tuoda Suomeen tosi paljon, että nyt on niinkö tavallaan sana auki terveisille. No, minä kyllä siis, kyllähän nyt kiitän niinku kuin... Mä oon tosi kiitollinen niin kuin mun kokemusta Piraattipuolueessa, haluan tässä nyt päästä sen sanoa, koska niin kuin mun mielestä se on niin kuin ollut mulle tosi niin kuin arvokasta ja tärkeää. Ja no, siellä on taas tuhansia ihmisiä. Sä oot ainakin ollut sellainen, joka on auttanut mua kaiken tekniikan kanssa, että kun mä oon silleen, että mä en ymmärrä, nyt kerrot mulle niin kuin tosi tarkkaan, niin sitten sä kerrot mulle tosi tarkkaan kaikki. Mutta niin kuin on ihan sekaan paljon ihmisiä, joita niin kuin voisi kiittää, mutta että jos mä nyt sitten vielä nostan tämän Arton, niin kuin Lampilan Arto on ollut sitten kanssa niin kuin niin isona tukena kaikessa tässä. Ja on niin häntä haluan nyt itse tukea näissä vaaleissa kaikista eniten, että se on niin kuin mun motivaatio enemmän näissä vaaleissa, kun mun oma pärjääminen on se, että Arto pärjää, niin siksi nyt ollaan niin kuin se, yritän niin kuin konkretisoida oman kiitokseni tälleen niin kuin toiminnalla, mutta ja mä oon tosiaan kiittänyt tosi paljon niin kuin omia lapsia esimerkiksi, kun ne on antaneet niin kuin mun käyttää aikaa tämmöisiin streameihin ja tämmöisiin niin semmoisiin juttuihin, mitä mä tykkään tehdä niin kuin politiikassa. Tämä on tosi ihania keskusteluja ihmisten kanssa. Ja tuli tosiaan I am mildly disgruntled nimiseltä käyttäjältä tuli terveiset. Kiitos todella mielenkiintoista streamistä, että ollut viimeisen tunnin paikalla ja kiitteli kovasti systeemistä. No niin, kiva, että siellä on joku ollut kuuntelemassa. Tätä, mä vähän tiesin, että niin tämä menee kyllä varmasti siihen niin maksimiajoille, että niin sun kanssa kun tulee tähän juttelemaan, niin on vähän silleen, että no, sitä vaan sitten jauhetaan, että niin on tosi kiva tämmöinen. On ja varmaan ei haittaa se, että mä laitan tämän puolueen YouTubeen, jos se nyt vaan teknisesti suinkin onnistuu. Ja sitten tosiaan saat tämän, sitten tämän videon, jos haluat niin itsellesi. Jos haluat oman kampanjan käyttöön tai jos haluat vaikka leikellä sitä jotakin juttuja jonnekin sosiaalisen mediaan, että poimia jotakin, jos jäi mieleen jotakin hyviä nostoja itseltä tai jotain, niin Joo, täytyy katsoa, jos sitä niinku, se on kiva, kun löytyy tämmöistä materiaalia, mitä voi sitten hyödyntää, että Arton kanssa tehty nyt Facebook-liveä, niin sieltä kanssa yrittänyt jotain juttuja joskus saada, mutta ne on vielä kaikki jäänyt vähän kesken, mutta että kiitos ihan hirveästi, ja niin kun mä tästä jo mainostin kanssa omalla Facebook-sivulla, että niin kun täällä tämmöinen on, ja että sitten menee sinne niin kun Piraattien, eikö se ole Piraattien YouTube? Joo, on, no. Kyllä. Niin että sieltä voi sitten katsoa jälkeenpäinkin. Ja... Joo, ja siis se on myös sen muutaman viikon tässä Twitchissä näin niin kuin vodina, että mä klippaan sitä tuon alun sen 5 minuuttia, klippaan pois sitä ja näin päin pois. Mutta oli kyllä siis
haluan kyllä kiittää ihan huippu sun kanssa jutella aina jutuista, ja sen tietää kyllä, että niinku mielenkiintoa kun riittää, niin jutut ei lopu kesken. Niinpä. On ollut tosi kivoa. Kiitos sulle sika paljon, että järkkäsit tämmösen. Tämä oli tosi kivoa. Jes. Mä nyt yritän virittää tähän sen tänne tänne OBSiin sen, että mä heitän ton kiitos striimistä tekstin päälle elikkä me voidaan ottaa sitten semmoinen vaalien jälkeinen mitä kävi vaaleissa höpötteri, jos haluat. Totta, ja nyt itse asiassa meidän kuvaa ei enää näy tässä, ja mä laitan sinun äänen pois päältä, ja nyt kiitän katsojia, jotka on ollut mukana striimissä. Vaikka tätä nyt ei hirveästi ollutkaan, mutta se kuitenkin se vähänenkin osallistuminen niin ilahuttaa tosi paljon. Että näitä meille tulee varmaan tässä vaalia kohti, niin koitan saada meidän ehokkaita sitten näihin keskusteluihin mukaan, ja sitten myös striimailen ehkä jotain pelejä tai vastaavia jossakin vaiheessa, että en pysty lupaamaan vielä oikein aikataulua tai muuta, että pysykää kuulolla, napatkaa vaikka follow-nappia, sen painaminen ei maksa mitään, niin sitten saatte ilmoituksen, jos tulee uusi striimi. Kiitoksia paljon.